Oikein hyvää iltaa sinne. Chatti. Kuuluuko kuva, näkyykö ääni vai toistepäin? Terve kuningas, tervetuloa paikalle. Kuuluu ja näkyy. Hyvä. Elkkuhi paikalla. Morjesta, morjesta. Tervetuloa messiin. Jatkellaan Harry Potteria. Tai Hogwarts Legacyä. Ideana tosiaan on se, että viikon päästä sunnuntaina sitten olisi uusi peli tulilla. Pääsitte äänestää, että mitä pelataan seuraavaksi. Moro Jantune, hoggista. Onko siellä hokaajia? Lätkän pelaajia paikan päällä. Potteri oli aika hyvä. Aika hyvä ensipurasu mun mielestä sillä, että niinku otti kyllä heti mukaansa. Hyvän näköinen, pelittää hyvin, hyvä tutoriaali. Kiinnostaa nähdä mitä tapahtuu. Kiekkovieraita. Kuningas myöntää, että joskus luistimet on ollut jalassa. Sama. Itse asiassa tänä vuonna tuli vähän semmonen kutina tuossa, kun yksi päivä käppäilin tuo pakkasessa, että olisi oikeasti ihan kiva mennä luistelemaan. Ostaa kunnon luistimet. Ei mikään hand-me-downit 90-luvulta, vaan käydä oikein kokoiset. Kiskasta jalkaa, ja kun syöllä mennä tonne sitten, kun ei ole katsovia silmiä, niin vähän vetää piruettia. Muistaakseni se on ihan kivaa. Jantusla kanssa menen yläasteella viimeksi Tovion aikaa. Me ollaan vähän samassa veneessä kaikki sitten siinä mielessä, mutta tuleeko teille koskaan semmoista vibaa, että tekisi mieli? Mulla on muuten Dutch angle tossa, huomasin. Taas vähän tätä kameraa. No niin. Ei ollut tarkoitus olla tommonen niinku taiteellinen. Okei. Okay. Niin, onko tullut kellekään kutina, että olisi tällä omasta tahdostaan aikuisella iällä mukava mennä vähän sotkeen. Mut tuli oikeasti jopa yksi päivä fiilis, että vois mennä jopa hiihtää. Se oli jopa niin perversi ajatus omassa päässä, että joutui hetken niinku pureskeleen sitä, että mistä se tuli. Että onko tämä oikeasti mun ajatus. Mut kyllä se oli. Jälleen kerran palaan siihen, että vaikka on paskoja kokemuksia koulusta ja armeijasta hiihtämisen suhteen, niin tässä lähtisi kokeilemaan sitä vähän eri asenteella ja vähän eri vehkeillä. Kuningas on kanssa pyöritellyt, mutta luistimien hinta ja näin poispäin, niin kuin todelliset asiat ei kohtaa, niin on jäänyt välistä. No joo, sehän siinä sitten on, että jos leikkiin ryhtyy, niin missä hinnoissa muuten luistimet menee? Oota, haluaisin tekin nähdä. Ei tää nyt pahaa. Vaikka jäisikin sitten vaikka pari kertaa talvessa tai näin, niin on sitä rahaa niin paljon tyhmempiinkin juttuihin laittanut kyllä, että mikähän mun jalka on? Mikähän mun luistin jalka on? Sukkaa pitää mahtua. Sukkaa pitää saatana mahtua. Hetkinen. Hetkinen.
Kyllä näinkin rahaa saa laitettua. Mitsi menee tosta, kato. Tolla. Supremated Seniority. Just mulle tehty. Vakaat. Uskomaton suorituskyky, vittu. Pelaajille. Pelimiehille. No kyllä näitä hintoja rupesi olemaan. Siis niinku, jos keskimäärin niin sanotaan 3 hunttia on semmonen, että varmaan saa niinku oikeasti hyvät. Et mä en tiedä sitten miten näissä menee, mutta... Metsin valinta. 1,50 €. Ja ekana talvena ei kertaakaan käytössä. Tokana talvena kerran. Sit varastoon loppuelämäksi. Osari 3 vuotta. Vittu. Siinä olisi meikäläisen valinta. Juu, villasukkavaraa ehdottomasti. Ehdottomasti. Jassu. Mitä etsit? Sukset. Maastohiihto. Ei oo paha hinta. Mut sitten kaikki muukin vermeet siihen, mutta... Onko se olemassa aikuisten hiihtokouluja? Vai joutuuko kaveria mennä häirittää? Voiko opettaa hiihtää? Tai no miksei ehkä se olisi kaikista kivintä sillä tavalla. Joku frendi, joka harrastaa. Niin. Se on nyt kuule talviurheilua. Tästä eteenpäin kuule pelkät striimit sitten. Olisiko meillä Harry Potterin hetket seuraavaksi? Jäi mennään sen verran hyviin kohtiin, että voitaisiin oikeasti mennä vähän chiikailemaan. Koska tässä on viikko aikaa, pojat ja tytön tylleröt, saada tää homma pakettiin. Ja musta tuntuu, että seikkailua riittää. Samassa kohtaa, mihin jäätiin tietenkin. Tehtävinä on We 2 rounds of crossed ones. Tykkään, että tässä on tämmönen avoin homoeroottinen vire, niin kuin sillä lailla mä tykkään, tai ehkä mä tulkitsen näin, ja se on mulle niin kuin näin luontaista. Complete a round of spell combination practice with Lucan Brat-levy. Päästään hommassa eteenpäin. Ja chatti... Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Sama ohje kuin viimeksi, että backseatata saa. Pusleissa saa auttaa, että saadaan tämä homma menee sillä niin kuin jouheesti eteenpäin. Ideana on päästä pelin läpi, nauttia siitä. Piu. Ja jonkin verran joudutaan kyllä keräilemään kaikkea tämmöisiä sitten, että malttakaa mielen. Unless in dire straits, it is probably best to avoid this particular toilet, as it is allegedly one of Peeve's favorite pranking spots. Kato. It's a Peeve. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole?
As long as we're only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory. Not for the meek. These peas will make me late. He tried to stop me, did rancorous carp. Sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. So I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed. Or I'd niinku joku fire demoni. the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one Se tuntuu enemmän joltain Baldur's Gate 3 hahmolta kuin Harry Potter hahmolta. Morjes. God damn asshole. Horse armoria. Ei kuusakat. Pelasitko monta tuntia viimeksi? 4 tuntia ehkä kaiken kaikkiaan. Vähän vajaa. Tervetuloa kuusakat mukaan. Just aloiteltiin Hogwartsin Legacyä. Ollaan vasta saatu pyörittyä vähän täällä ja nähtiin Peeves, kiusan henki. Ja nyt meillä on pari tehtävää ennen kuin päästään eteenpäin. Lucan's just over there. Revelio. Hetkinen. Lumos. Ei ku... Levioso. Ahaa. Kiitos Kapulle, joka ohjasti tekee näin. Revardia puskee. Nyt ei ole aikaa katsoa mitään revardeja, meillä on tehtävä. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, Hei, siitä I coordinate duels. miten se sanonta menee? A dueling club of sorts. Meinasin sanoa, että siitä puhemista puhuta, mutta tavallaan kiva kun tulit. Sinun seurasi kaivattiin, Kapu, tänne peliin. I coordinate duels for crossed ones and dueling club of sorts. It's invitation only, so you must... No, Sebuhan oli ihan myyty, kun se näki meidät saman tien. But I did take him down a peg, to be honest. I seem to have a knack for dueling. Then Todellakin. you've come to the Knack. right place. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. Näyttäkää vaan, And to liven kuka tarvii things up, piestä, niin mä the pieks. winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! I can do it, coach. Meneekö ekalla? Kaatuuko kaikki? We'll make you regret signing up. 2 vastaan 1. Ei, 2 vastaan 2. Break through yellow seals with control spells, like levitation spell, levioso. Okei. Värikoodattu asia, selvä. Keltainen. Target lock lets you track enemies without aiming. Levioso. Ei ku, just väärä. Se on vaan. Haha. Levioso. Expulso! Protego. Ei kun niin joo. Nyt saa Expulso! cooldownia vähän enemmän kuin aivan. Käy järkeä. Noniin, kyllä tää rupee niin. I could never duel like that. Rupee luistaa. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. In fact, the second duel is ready when you are. And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy. Very good way to master spell combinations. Come and see me and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought.
see you back here again. Vedetäänkö heti toinen putkeen? Glad you're back. Verenmaku sussa. Hello Lucan, may I use the train dummy? Hello Lucan. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, I wanna yes, it is. fight. I've got a great match lined up. Ready for another round? Kuningas pistää, että aika lähellä näköjään oot kun itsekin Playscarilla, eli PP plus Hogwarts Legacy telkkariin ja PS Portal Hogwarts Legacy käteen. PS Portal on kyllä, sanotaan kaikilla rakkaudella, järjettömän spesifiin tarpeeseen oleva tuote. Et se on yllättävää, että Sony teki sen, mutta sama hengenveto täytyy myöntää, että ei ole kiistäminen, etteikö mulla ole ollut muutama kerta semmonen tilanne, että vittu kun sais pleikkarin, tiedätkö tonkin. Niinku, ja niissä hetkissä mä edun vähän sai syömään niinku omia kritiikkejä tätä laitetta kohtaan, että perkelee, että niinku, ei se silti sen hinnan väärti ole niiden muutaman kiitävän hetken, kun olisi ollut tarvetta, mutta ehkä käytettynä. Että kyllä mä niinku sitä silmällä pidän ja mä veikkaan, että se rupeaa käytettynä jossain vaiheessa tippuun, kun jengi huomaa, että mitä rajattu se on. Mutta just niinku kuningas Flowlle tässä tilanteessa täydellinen kapistus. Mut joo. Ois se välillä helmi vaan Diabloa, tiedätkö, levelöidä ja kattoo, tiedätkö. Joo, kyllä, joo. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Otanko Sepu meidän tiimiin vai mennäänkö soolona? Otetaan Sepu. Yes, Sebastian. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies. Kapu ei osaa enää heittää Twitchiä telkkariin. Onko sitä poistunut se ominaisuus? Mun TV ei edes tue Twitchiä millään tasolla. Eikä pysty tavallaan heittämään sitä kuvaa tohon niinku muuten. En tiedä. Break through violet shields with force spells like the summoning charm. Reparo. Come on. Lumos. Kato. Sä joudun maistaan omaa lääkettä nyt. Reparo. Miksi on mitään hyvää työ? Levioso. There goes my wager. Potato. Stupefy. That's right, bitch. Act like a winner. Levioso. Stupefy. Try away now. Take that here, Stupefy. Is that all you've got? Nää ottaa kyllä aika paljon hittiä nää. Tossa on tommonen. Joo, gotcha. Reparo. Jumalista. Oof. Glad I didn't. Meni liian, tiedätkö, kokina. Again. Hell yeah. I'll give it another go. Glad to hear it. Joo, ei voi kastaa enää vaan. Joutuu vähän ehkä jopa kattoo. No joo, ei se mitään. Otas vähän eri tatsilla sitten. Näittekö to? Joku otan targettia tohon Mimmi. Miksi ottaa sen ton? No nyt se otti sen siihen. Levioso. Pidetään se siinä. Lumos. Reparo. Levioso. Tolla. Reparo. Lumos. You're better than that. Accio. Levioso. No niinku pitää tuntua sitten ylhäällä niinku ihan... Aivan. Fuck. Toi pitää opetella toi. Accio. Levioso.
Levioso! Aivan. Perhana. Olas counteria. Huo! Levioso! Pysy siellä ilmassa. Accio! Fuck, väärä nappi. Lumos! Accio! Ottaa kyllä paljon hittiä. Työ tulee vähän enemmän hereillä kuin mä aluksi uskoinkaan. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. Fair enough, fair enough, Already. fair enough, Hope to see you then. fair enough. Moros hör Niksu. For all the gobstones, so to speak. Pitääkö pelätä spoilereita? Aloitettiin just katsoa Harry Potter-leffoja vasta 4 ekaa takana. Ei tarvi. Kuten Kapu kertoi, niin sijoittuu pitkälti ennen Potter-leffoja. Accio! Onks täällä vaan? Revelio! Täällä on oltava jossain joku. Mennään sitä veitolla. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Onko testata? That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio! That's it! Levioso! Excellent. Kun on Dark Souls. Levioso! Accio! Good one! I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. Jasso. Onks mulla täällä sopivan nopea toi fast traveli. Minne mennään? Sinne mennään. Oi, can you help me? Ei pysty. Nyt ei pysty. Sori, mulla on hetki päätarinaa nyt eteenpäin. Mutta tehdään sivutehtäviä, varsinkin jos siellä on jotain semmoisia tiettyjä spesifejä, mitä Kapu suosittelee, että on hyvä nähdä, mikä on niinku laadukkaita, niin pidä mut ajan tasalla. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. Todellakin. I Niinkin voisi finished all sanoa. of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Noniin.
should be, Professor. Let it burn. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Good work. Tarjotaanko me tätä? Its range is short and requires you to be close to target. This spell deals insignificant damage and lights certain objects on fire. Enemies hit with fire-based attacks will continue to take damage over a few seconds, during which time collisions in incendiary burst. No perhana. Incendio. Hell yeah. Vihdoinkin mun opiskelu voi alkaa. Todellinen opiskelu pyromanseriksi. I should report back to Professor Fig and let him know that I've learned Incendio. Nonni. Iltaa, Jyysä. Tervetuloa. Jontonu kysyy Dark Pictures Devil in Me, olisiko seuraava striimipeli? En tiedä, toi chatti saa valita sen. Mulla on muutama vaihtoehto heittää teille sitten jossain vaiheessa. Semmosia semipitkiä. Ottakaa mä joudun vähän säätään tota. Mitäs Jyysen iltaan kuuluu? Kapu antaa info. No niin, olipas vaikeeta saada Twitch-telkkariin. Piti saada pleikkarisovellus ja nyt näpyttää puhelimella. Moni asia on niin helppoa, mutta samalla myös niin vaikeaa nykypäivänä vieläkin. Twitchin kanssa tuntuu olen kanssa vähän ongelmia. Tossakin meikäläisen töllössä niin kuin oli jossain kohtaa ihan natiivisti applikaatio, sit yhtäkkiä vaan enää ei ollut. Ja sit se, että sitten kun mulla ei mitään Chromecastia tai muuta vastaavaa, niin muut kyllä pystyy peilaamaan puhelimen kautta hienosti, tiedätkö, YouTubet ja Apple TVt, niin kuin näin, mutta ei Twitchi. Et sinä voi nyt tätä niin vaan striimata sun omaan laitteeseen. Niin fuck that noise. Ah, there you are. Jyys on maksanut ihan raivolla laskuja, kun tuli perintötilille. Eipäs mulla muuta tähän iltaan. Osanotot ja onnittelut. Onko nyt niin kuin taloudellisesti kepeämpi olo, kun saa laskuja maksettua? Hello, sir. You'll be pleased to know that I work Noniin. for defensive magic with Professor Heckard. So I hear. Mä oon niin valmis seikkailemaan tonne kaduille ja metsiin. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said,
I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. Niin varmaan. We have no choice. Me mennään It would be Sebun unwise kanssa. to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Kato heti saman tien. Talk to Sebastian. To get in the restricted section, I'm going to need to convince Sebastian Sallow to tell me how. He's never far from the Defense Against Dark Arts classroom. I should look for him there. Lyhyesti me tultiin uutena oppilaana suoraan vitosluokalle. Ja me ollaan vähän spesiaali. Niin kuin monessakin mielessä, mutta niin kuin lähinnä siinä mielessä, että me nähdään semmoista muinaista taikuutta, niin kuin, mitä muut ei näe, ja me ollaan siihen liittyen, nyt koitetaan tutkia. Me löydettiin semmoinen MacGuffin-esine, sitä tutkitaan. Tästä ehkä tässä kohtaa enemmän niin kuin tutustuttu näihin hahmoihin, ei niinkään juonta mentyviä oikeastaan pidemmälle, mutta that's pretty much it. Tultiin mestolle ja jotain on spessua meissä ja bla bla bla. Jussi pistää, joo, kyllähän toi ihan keventää, kun tuli maksettua 4,5 tonnia luottolaskuja pois ja enää ei ole pahemmin mihinkään ole velkaa. No se on kyllä, se on huojentava tunne. Me kaikki varmaan pystytään samaistumaan siihen. Enemmän tai vähemmän. Onneksi olkoon. Mä oon niin valmis seikkailemaan tuonne kadulle ja metsiin. 9V sekä 39V pp. Hei, jokut asiat vaan ei muutu. Aina valmiina seikkailu. Aina valmiina seikkailu. Ehkä me mennään kävelemään niinku. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Huomaatteko, vaihdon kouluvaatteet, nyt kun ollaan koulussa. Sen verran pakko kuitenkin rooli pelata. Että siellähän se. Hyvä meininki. Sebastian, there you are. There you Kiitos are. Kaapo, kun You muistuttelet. promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Sebulle ollaan ihan avoimia. Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Tässä on myös hyvä summarum Sir Nixulle, mitä on tapahtunut. That I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Kirjaimellisesti. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. Meet me outside. And tell no one. Ja jos haluatte summaruksen, niin klipakkaa toi äskeinen kohta, niin tiedätte missä mennään. Sir pistää, että itse takaan oman taloudellisen turvani sillä, että en muuta omilleni ennen kuin on päässyt armeijasta. Se on ihan hyvä. Mä teen ihan samalla tavalla. Officiali, morjesta, jei buddy. Tervetuloa mestoon. Kapu samaistuu tohon palavaan naiseen. Iloisesti vastaan liekti.
Oliko se Sir Nixon niin, jos mä väärin muistaa, että säkin oot menossa Niinisaloon? No niin, Jyysä pääsee heti keskittyyn olennaiseen, eli hommaa lisää velkaa. Pystyy vakavissaan alkaa suunnittelemaan uuden koneen hankintaan sit myös. Siis perkele, onko meidän päähahmo luihune? Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Meidän päähahmo Petrus on mitä luihyimpiä tyyppejä. Jonain päivänä Dark Lord himself. Se on meidän roolipelihahmo, joten sitä me pelataan. Petrus Alqvistin. Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Peeves. Thank you, Sebastian. Peeves on trouble. Me tiedetään se nyt jo. Peevesistä ei mitään muuta kuin haittaa loppuun viimein. Paitsi, jos on yhtä kaoottinen, niin se saattaa olla meidän puolella jossain kohtaa. Mulla on vahvat odotukset Peevesin suhteen. Revelio. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Vois mä heittää sen tän tilalle. Ei, väärä nappi. Oh shit. Mistä mä näen kauan toi kestää? Ei vois mä... Okei, no ihan sama. Fuck. Väärä reitti. Varsinainen Sam Fisher. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract,
I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Noniin. Vähän luuttia samalla. Is someone there? Is that you, Peeves? Yes. The key. Here it is. What the Good gracious, what a mess! Let's go, let's go, let's go. Easy That peasy. wasn't so difficult after all. How to find that book? Oh, that one's a bit more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Voinko mä ottaa taikakirja? Use basic cast while undetected to lure authorities figures and enemies to a desired location. ML2. Okay. Ghost, don't let her see you. Missä on Ghost? Aha, no asia kunnossa. Slaida. Shit. Miksi nämä kaikki vartijakummitukset on samannäköisiä? Mitä on tapahtunut näille sisaruksille? Aika julma kohtalo. Ja katsoo ne kirjat. Smooth as furia. Mä arvostan, että se kuiskaa ton Rebellion. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help her? Okay. No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. No hei, ei me sitä kumpikaan nyt voi niinku kertoa Revelio. Kaikkea. Elikkä Sebulla on sairas sisko. Tai sairaana oleva sisko. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Tuleekohan tässä uusia hahmoja niin kuin tarinan mukaan, että mitä pidemmälle kouluvuotta mennään ja voisiko niin kuin hänen siskonsa tulla ehkä tänne kouluun niin kuin surprise. Revelio. God damn it. And his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty. Terve Varisa. Tervetuloa Potteroimaan. Petrus. Kun on snitch. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this.
How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Rupee kääntyy kaikkia vastaan. I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? Se hoitaa sen Ghostbusters. The spell to repair this armor. Mikäs näistä nyt oli se korjaus? Repair. Tossa onneksi ei kauaa mene, kun noin vaihtaa noita ajat, että se on ihan kätevä. Revelio. Onko peli maittanut? Joo, siis kyllä. Ei tässä montaa tuntia vielä takana, mutta toistaiseksi oikein hyvin on maistunut. Pääsee hyvin tähän Harry Potter-universumin tunnelmaan kyllä, vaikka ei mikään suuri fani olekaan silloin. There must be more to this one. That's it. That's it, tosta noin vaan. No niin, kato, nyt rupee näyttämään siltä, että päästään teleportilla johonkin. Revelio. Oi jumalista skarffi. Käydään saman tien katsoa. Eikö mikä oli nopeampi keino? Täältä. Geariin. Uusi neckweari. Joo, ihan hyvä. Paitsi täällä vaihtoehtoja heti. No ehkä mennään kylmään paikkaan, niin tää oli varautunut kaulahuivilla. Ei sitä kyllä pakko olla, mutta tää nyt vedetään sen niskaan. On mulla uusi one handle. Ei mä tykkään tästä enää. Onko tietoa, milloin meinaat podcastia jatkaa? No ei ole tarkkaa tietoa, mutta niin kuin viime stream sanoin, niin tämän vuoden puolella. Mutta nopeammin kuin myöhemmin. Ettei huolta, tulossa on kyllä. Oh shit. Revelio. Koska me päästään näitä availemaan? Saman tien. Jaa, heti lisää drippiä tulee, niin pakkohan se on käydä kattoo. No niin, defense 13. Ihan jees. Tää on kyllä niin Potterin näköinen tää ja tää huivin kanssa ehkä vielä enemmän jotenkin. Mitäs kaikkia pelejä on tulossa striimiäänestykseen? Ai jettä, senhän sä haluaisikin tietää. Mutta eikö maailmassa saa olla vähän mystiikkaa vielä? Shit. Leviosa. Leviosa. Incendio. Accio. Ei se vaan toi. Revelio. Haha. Sen piti vaan ampua. Not surprising. Guards at the ready. Slytherin on meidän tupaparissa. Smooth as fuck. Helmi.
Ai niin, mulla toi... Mitä tää on? Pitää kerää sitä superia varmaan. Oo. Your gift of ancient magic accumulates by successful attacking or taking damage. Successful 10-hit plus combos will begin generating ancient magic power-ups. Collecting these will greatly fill your ancient magic meter and recover a small amount of health. Good to know. When at least one segment of your ancient magic meter is full, you can cast devastating ancient magic attacks that deals massive damage and break shield charms. Tap L1, R1 when you see the prompt over an enemy's head. Gotcha. Ensimmäinen dunkku. Levioso. Incendio. Bye. Accio. Tuu takas. Bitch. Revelio. Mut. Revelio. How the fuck? Vai tuleeko tänne... vai? Ei, kyllä tänne pitäis varmaan liikkua jotenkin. Vai vedäks mä siihen... Levioso. Leijalle tänne. Revelio. Mitäs tää tekee? Niin jo takaisin tullessa. Aivan. Joo, tässä saa ihan itse valita, mihinkä taloon haluaa sitten, kun loppuviimeksi. Slytherin, koska mä pelaan roolihahmoa nimeltä Petrus Alqvistin, joka on tuleva Dark Wizard. Niin se on sen takia sinne menee. Kai sait olla niin Dark Wizard, että joku Voldemort on ihan tissiposki suhun verrattuna. No se on niinku tavoite. Onks tää niin, että se lähtee sitten tippuun tuolta saman tien? Jos mä ammun tästä, niin... Tismalleen sama. This must be the way forward, but to where? Revelio. Okay. Revelio. Bro. Helmi. Onks tuo jotain? Tuo tapahtuu jotain. Uskaltaako tuohon mennä? Revelio. Ei. Nearly there. Best keep my wits about me. Pitää tutkia mitä tuo. Weekend World Potioni. Jokut kuraset. Kuraset huivit. Ei kun liivit. Oho!
Se veti kunnon Final Fantasyt. Antakaa niitä kombopisteitä. Revelio. Kapun hahmo on Astrid Barnes. Kuka yllättyi? Hyvä valinta. Varissa taas Herbert Donovan. Seuraavaksi luin just, että Voldemortin nimi kuuluisi lausua ranskaksi, eli ilman ällää. Lord Voldemort. Onko PP käynyt tukkalääkärissä? Siis mä kävin Japanissa parturissa. It is a book after all. Mutta en ole sen jälkeen käynyt. Pitäisi kyllä käydä. Ja, Magic Book. Noniin. Aika ruveta trippailemaan. Hetkonen. Koska tää on ollut? Kuinka kauan aikaa? Niin joo, no joo. Sehän voi olla ihan mitä vaan. Niin on, saman tien. Ottakaa ne kiinni! Noitia! Polttakaa ne! Tuo lapsi osoittaa sitä. Tappakaa se! Pakana! Siitä alkoi ikuinen kosto. Se oli kivasti tehty. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach. Morganach. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Aha. When we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could.
don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. Bro. Magic this powerful can do great harm Mä heitän nyt Morganach. Voidaanko me luottaa häneen loppuviimein? Onko tässä klassinen... Juu, nonni. Asiakunnossa. Nonni. Polttakaa se, Morganach. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. Peeves, senkin näätä. Senkin likainen näätä. Informs me that you didn't come alone tonight. Ei mitään hätää, Sebu pitää meidän puoliin. I would have you tell me. Sebu on meidän boy. Ei oo mitään hätää. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. My man. Oh, Sebastian. Petrus muistaa tuon. What will your uncle say? Hei. Manaja paikalle. Peevesin täytyy mennä. He gots to go. Onko sivutehtävä, missä Peeves tapetaan? XP:tä puskee. Leveliä puskee. Revelio. Sitten takas Figin luokse. Tää on kyllä hieno. Ovi lataa, pieni hetki. Noniin. Hate when that happens. Mun vessan ovi on kanssa semmonen, että se lataa välillä jotenkin niin yllättävän kauan, mutta kyllä sitten nyt vessaan pääsee aina kuitenkin sitten. Addy soldier. Tää ovi lataa. Onko melin? Täytyy sanoa, että on niin hienosti toteutettu, että kelpaa juosta noita käytäviä. Onko Kukkakuun tappajat katottu web? Ei ole vielä katottu. Se tulee tonne Apple TV Plussaan 12. päivä. Katon sen sitten. Pepe leivos, koska AOT? On jo
täti on lähettänyt jo kaikki AOT:t VHS-nä tohon. Nyt pitäisi ruveta vaan katsoa. Vähän kieltämättä nakertaa motivaatio, että kun joutuu katsomaan sen alun ties kuinka monennetta kertaa. 3, ellei jopa 4 kertaa, mutta kyllä sitten lähtee siitä. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Inconceivable. Fig, you have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still. Joku on tullut paikalle, pöllinyt noi sivut ja lähtenyt sitten vaan menee, jättää kirjan sinne. Why would you do that? I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Of course. Of course. Understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. Yeah, but it is. You'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Okay. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Gotcha. Diu, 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 diu. Hier. Jaha. Taas on tullut posti. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Daddy just sent you an owl post requesting to meet her in Lower Hogsfield, a hamlet. Jaha, noni. This is the world map. Most of the map is covered by fog, limiting what you can see. Oh shit. Hamlets are small communities throughout the world. This is the hamlet, Lower Hogsfield. Hamlets provide new opportunities for vendors, flu fame, side quests and collectibles.
Okay. Hamlet. Lower Hogsfield is located in the countryside and it is the closest hamlet to Hogwarts. In reverence to the school that taught them all, the inhabitants decided on the name Hogsfield. However, around the same time, the villagers used Upper Hogsfield also opted for the name Hogsfield, after Hogsmeade. Thus, an unhappy compromise was decided upon. Each village added a qualifier to their name. No, mielestäni tullut. Chestejä, Demiguise-statueita, vaikka mitä. Okei. Okei. As you explore, you will remove fog and reveal more of the map, unveiling new opportunities like Hamlet, dungeons, bandit camps, and many other locations. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Gotcha. Nyt rupeaa maailma pikkusen avautuun. Pitäisikö meidän heti mennä vähän kattoon, että... Näty on aihe, niin ja miksi meidän Hamlet, mennään sinne. Joo, mä tykkään kans tosta, miten toi näyttää ton reitin, mutta pystyykö mä nyt... Onko mun järkeä mennä sinne nyt? Taas vaikka mitä. Ei mennä vielä. Mennään ensin tunnille. Ai niin ei kun mennään. Ei mennään. Kapupisteitä ai kun pääsit lentään, niin ei tarvitse juosta näitä matkoja. Sitten mun pitikin vähän kysästä, että saadaanko me sen luuta periaatteessa niin kuin kohtapuoliin, että onko järkeä niin kuin odottaa siihen, että pääsee sitten lentelemään, vai kannattaako menee vähän katsoa, mitä tuo maisema näyttää ilman luutaa. Katsokaa täältä herrasmiestä. Hän on ylpeä. Hän on ylpeä tästä saavutuksesta. Jos tää peli jotain kaipaisi, niin moraalimittari on jonkun wanted-systeemi. No moraalimittari olisi kyllä jees. No okei, asia kunnossa. No joka tapauksessa mä haluan nyt pääseks mä niinku... Voisin mä periaatteessa tonne mennä, mutta jos on ihan väärä suunta. Miksi tohon exittiin pääsee teleporttaan? Tus samalla kyllä haettua sitten noin. Mennään tohon sitten. Vai mennäänkö me tunnille sittenkin? Mennään tunnille. Idea on, että saadaan niinku hommaa niinku tarinan puolestakin kätevästi eteenpäin. Kaikki mahdollisimman nopeasti sillä lailla auki, että päästään sitten niinku keskittyyn siihen, mitä niinku halutaan ja tilanteen mukaan. Tosiaan viikko aikaa. Sunnuntaina uusi peli. Kattokaa tätä mestä. Ja on se hyvä. Oho. Ei jumalausta. Revelio. Miten ei muka tullut mitään? No niin. Situated at the center of Hogwarts greenhouse, this giant tree has a system of roots as deep, reaching and convoluted as the school's dungeons. No niin. She growing Punjus onion again.
Nämä on kyllä tosi hienosti tehty nämä kaikki luokkahuoneet. Ja nämä on kyllä niinku käytetty aikaa ja rakkautta. Ja tää on hyvä, että pystyy samalla keräämään näitä puskia. I like it. Käydään tuo ylhäällä. Yes. Revelio. Miten täällä ei ole muka mitään? Yksi sivu edes. Yksi lentävä sivu. For the love of God. Ja sitten. Tuo on puska. Ja aloitellaan tunti. Toivottavasti tää ei ole puuduttavaa hommaa. Tämmönen pottujen vääntäminen yleisesti ottaen ei ole niinku meikäläisen lempihommaa videopeleissä. Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Kaikilla varmaan on ollut yksi tai miksei useampikin professori Garlicin tyyppinen opettaja elämänsä aikana. On samanlainen energia. Meidän kuviksen opessa on vähän sama. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake. Tubettaja. Ne on pahimpia kaikista. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Onks nää niitä itkeviä juureksia? Kuinka monta ikkunaa ne on joutunut korjaa? Jesus. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Repairer. Mä unohdin jo. I'm very sorry about Pelkkää repero homma kunnossa. Mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our... The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Muistakaa se. I wonder if hippogriffs like knotgrass. RDR 2 mappi on ihan huikea. Mun mielestä edelleen ehkä kaikista paras open worldi monessa mielessä. Ihan uskomattoman hienosti tehty. Kapu arvostaa pelisuunnittelijoita, miten ne on tehnyt tästä jotenkin oikeasti tosi maagisen ympäristö. Kyllä, tää on... Hogwarts on tähän mennessä ollut tämän pelin tähti mun mielestä ihan heittämällä. Jantu selaa vähän inside-tietoa opettajasta. Tämä on se opettaja, joka pistelee paneen oppilaita. Semmosta se on. Varisan yläasteen äikänopettaja oli ihan sairas kissa. Miettikää, jos olisi kirjaimellisesti ollut. Onko näitä huutavia kasveja missään kohtaa muuten niissä elokuvissa tai kirjoissa, että käytetäänkö sitä niinku juonen
puolesta kertaakaan muuta kuin vaan tuossa yhtä kohtaa. Asiasta tiskirättiin. Pepes joskus sanoit, että haluaisit lätkää käydä katsomassa. Haluatko, että hostaan joku päivä? Lätkää siis. Ei tarvi hostata. Kyllä mä pystyn hostaan ihan itteni lätkämatsia, jos mä haluan mennä, mutta nyt ei ainakaan vielä ole semmoista tarvetta kyllä. Ei millään tasolla. Mutta kiitos vaan kutsusta. Ehkä jonain päivänä. Well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I enjoy it. I enjoy the suffering. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. Ooh. Kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. Eikö toi opettaja Karliko about meidän ikän? Pick them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Plant dittany seeds at the potting table. All right. Dittany. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. 10 minuuttia. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. Kuulostaa rasistiselta. Some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. Miksi kukaan haluaisi kasvattaa mitään semmosia? Miksi kukaan haluaa kasvattaa näitä asioita? Antakaa niiden kuolla. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Lisä... Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take Onko us pakko? there. But your lead. Okay. Chinese chomping käppäke. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. No, rauhoitu. Sepu on meidän homeboy nykyään. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Grab a few of those. Now, see that dummy? Just toss the cabbage at it, and they'll do the rest. I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. No joo. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. Hold L1 and tap R to open tool wheel and sign Chinese... Morjes! Kukaan kertoo, että mulla tässä on niinku kunnon wheel. Hold L, okay. Look at that! They'll talk of anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the nose. Mitä täällä tapahtuu? But they left her honking daffodils in tatters. Voinko mä heittää enemmän niitä? Vicious little bastards, aren't they? Ne on niinku miinoja. My kind of plants. Not like Eilen. booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. Mä elän tätä. I mean, of course, you're not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and deathcap has more of them. Kaaksen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class.
Mandrakeit eli alruunat on ihan oikeita kasveja, toki ne huutaa vähemmän. Tai itkee enemmän. Moro JT, tervetuloa. Tää peli on ihan 6/5. Paitti. Toi saatanan 10 sounun Hogwarts teemamusa, minkä 53 sekuntia loopiin kyllästyy todella nopeasti. Ja ole hyvä. Kohta menee sultakin musa pois. Musiikki ei aiheuta mulle semmoista tuskaa, mutta jokut ääniefektit, toistavat ääniefektit saattaa olla semmonen, että mä toivoisin, että ne vois ottaa pois. Ja ei kaikki, mutta joku tietty spesifi ääni, niin kuin yhdessä pelissä niin kun hahmo juoksi ruohikolla ja siinä oli paljon ruohikkoa, niin se monotoninen sama suhina ääniefekti rupesi ärsyttää. Ja Persona 5 rupesi ärsyttää se, kun nappi mennään valikoissa eteenpäin. Sitten rupeaa koko ajan, että voisiko tämän ottaa pois päältä tämä shuhina. Mutta musiikki ei tee mun semmoista jostain syystä. That helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I shall end our lesson. 5 minsaa vielä. Terribly sorry, Mr. Clopton. Miss Garlic. Tarvin sun apua. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Hey. Sorry. Thank you, Professor, but looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists like to say, tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Hei. Meillä on uusi suosikki. Miss Garlic. Rupee kasvi kiinnostaa, perkele. Kuningas Flow tulee pistää, että pelaat muuten väärin, kun et käytä reveliota jatkuvasti. No näin mulla on saatana sanottu. Mutta mä en oo vielä mutta kun mä oon vähän tyhmä sillä tavalla, että mä niin kuin en opi kerrasta tai kahdesta, että mun tarvii mennä kantapään kautta. Et siinä vaiheessa, kun mä rupeen vituttaa se, että mä missaan kaiken, niin mä rupeen vasta käyttämään sitä ja tuhlaan sitten aikaa. Mutta mä arvostan, että te niin koetatte auttaa. Revelio. Kato, rupes heti sauva vittuilemaan. Mutta rehellinen kysymys chattiin, että eikö se ole tylsää katsoa, jos mä olisin koko ajan pysähtyisin tekemään, tiedätkö tätä ja koettaisin oikeasti etsiä kaikki. Me ollaan täällä 2 viikonkin päästä. Okei, mitäs me sitten tehdään? Pottu tunnille. Läs kattoo mitä challengeja nyt on tehty. Yllättävän kiva porkkana toi, että miten paljon tässä on noita erilaisia vaatevaihtoehtoja niille, jotka tykkää näiden kanssa plarata. Ja ne on hyvin tehty. Otetaan Nää voi tuhotakin. Miksi mä haluaisin tuhota? Enkä vaan myydä. Saaks ne jotain osia jossain vaiheessa? Pitäisikö mä rakentaa itselleni villa huivi?
Se oli fiksu. Attend potion class. Okei, nyt meillä on tää kasvikeimi. Ei millään tasolla hanskassa, mutta no ollaan nyt kuitenkin. Tässä kaikkea. Täällä on mandrakeä, näkymättömyyspottuja, joku thunderbrev, fokuspottun. Tää on vaikka luuta, mountit. Miksi tässä on 2 eri mounttislottia? Onko nää niinku... Onko lennossa vai? Musta tuntuu, kuulkaas chatti, että tässä on vielä paljon kaikkea tässä pelissä, mistä mä en tiedä yhtään mitään. This cannot possibly be as difficult as it seems. Shouldn't there be orders or someone from the ministry guarding the school after the incident? Joo. Professor Black would never allow that. Haha. Pistäkää rastiseinä. Ja kato noin. This statue with an mä en tiedä mitä toi sana laustaa. Enkä mä tiedä mitä se tarkoittaa. Missä mun kännykkä? Ingratiating. Kertavia. Ingratiating. Ingratiating. Intended to gain approval or favor. Flattering, capable of winning favor, pleasing. Integrating, smile. Depicts the medieval wizard Gregory the Smarmy. The wizard famous for inventing Gregory's unctuous unction. A potion that makes the drinker believe whoever gave them the potion is their best friend. Tykkää tyytyväisen. Okei. Revelio. Eli jos näkyy vähänkin joku uniikki esine, niin onko se aina, että sieltä löytyy jotain? This ornate fountain features intricately carved statue of denizens of the magical world, including a seat of stone sirens encircling the fountain space. 8/15. Näetkö mä tässä Nään. Voi ei, täällä näkyy kaikki niin hienosti. Että paljon mitäkin on missäkin jäljellä. Mut joo, me ei ruveta keräilemään. Miten niin ei oo? Miksi se otti sen pois? Track quest. Lentävä ja maalla kulkeva maut. Okei, niin mä ajattelin, että se voisi olla joku tommonen. Jossain vaiheessa rahalla ei ole väliä, mutta tilalla on. Okei, no sen takia se pystyy sitten tuhoamaan niitä. Tavaraa tulee nämä ihan huolella sitten. Hei hei Sörniksu, hei hei, kiva kun kävit. Kiva kun kävit pyörähtämässä.
Mihinkä sanaa sä kuusakat viittaat? Potions is one of the most challenging and hazardous Mä en tiedä subjects yhtään, mistä taught at puhutaan. this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. Mites tää Sharppi on miehiä? You will begin this term by brewing a Wigan Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize minä olen Armit, minä tiedän kaikista kaiken. It can heal some injuries, but not all. Nämä kaikki. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Mä tykkään professori Sharpista. Vanha koulukunnan professori. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Eikös jossain pleikkari niissä ensimmäisissä Harry Potter-peleissä on vähän vastaavaa minipeliä, missä tehdään pottuja, vai onko kaikissa tyyliin tismalleen sama periaate? Tehdään vähän potioneja. Kapu siellä fani görläilee professoreiden perään. Ihan ymmärrettävää. Juonen takia. Not an easy potion to brew. Well done. And from Pisteet, what I hear pisteet. of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. Äijä vaan niinku tuollain vienosti kyseenalaistaa My meitä. parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Hey, don't hate the player, hate the game. Why do you want to know? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Gareth Weasley. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? Sama She, my suku. aunt, Nonni. keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain. Onko kaikki Weasleyt vähän tämmösiä I'm just missing one tiny last villavallattomia? ingredient that'll add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Hell yeah. Mä aina varastamisen puolella. I assure you he won't. Fooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Alright. Keep your potion station. Revelio. Porkin and Perks has had an increased amount of activity outside the ordinary shop hours, particularly in the wee hours of the night, with suspicious deliveries being made to the shop's back entrance. Given what we know of the shop's reputation, we are adding more hours to join those that have already been watching the shop. You are amongst the new additions. Further instructions to follow. Mitä aktiviteettia siellä on pyörällä? Helmi. Tommonen kynttiläjalka olisi oikeesti aika siisti. Natkon alaa. Mikä se oli? Ai se oli
Hetken mä katsoin, että mikä se oli, mutta se olikin toi sulka. Nonni. En ollut ainoa, joka ajatteli varmasti, että se on tuo niinku iso punainen pinkki. Revelio. Oli Gareth. Here's the Fwopper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurance potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Rauhoitu. Hello. Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Saman tien leikkaus kaatuu rappusissa. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Oh, damn. Revelio. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Potion that enhances the drinker's defense by covering them with durable rocky skin. No kuulostaa hyvältä. Voinko mä nopeuttaa tätä jotenkin? And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Oh shit. Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Oh, Weasley. Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. Professor Sharp's Auror Badge. Aurors comprise the Ministry's magical law enforcement and protect the wizarding world. Vähän tuo musiikki lähti. From all sorts of threats, particularly those posed by dark magic. This Auror Badge belongs to Professor Sharp. Kato. Kytti. Mun pitikin kysyä, mitä ne Aurorsit on, mutta eipä sitten kysynyt, ja hyvätä peli selitti. Revelio. Mä ajattelin, että ne on jotain tommosia sheriffejä, mutta olisiko helmi peli, missä pääsis pelaan semmotteella? Läpi vuosikymmenten, tiedäkö? Velhotutkija meininki. I brewed an Endurance potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Niin hominis. through chaos. Mikä pottu tuli? I'm surprised you had the time. You seem rather busy helping Mr. I don't know what you mean, boy. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. Hey. I suggest Hey. you heed my warning. Slithering. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. Voiko Petrus mennä parturiin? Cauldron simply anywhere. That'll be all. Voi, mutta ei vielä. Vasta niinku myöhemmin. Mut joo, menee kyllä. Jossain vaiheessa mennään kylille parturiin. My robes are going to reek from Gareth's inspiration for the rest of term. It is what... No, sorry, Gareth. That was an interesting class. Thanks to you. Wasn't precisely what I had in mind, but it was still brilliant. I appreciate your help.
I hope Sharp wasn't too disagreeable when you handed in your potion. Heard him talking about taking responsibility. Professor Sharp was annoyed, but we sorted it out. No harm. Cheers to that. Kyllä. He probably had a good chuckle after we left. Petrus. Sharp may seem gruff, but I'd bet a few galleons he blew up a potion or two in his day. Best be off. Next time we talk, I promise. Fewer explosions. Saako nimen päättää täysin itse vai valitaanko valmista vaihtoehdosta? Ihan itse saa kuule runoilla mitä haluaa. Hyvässä ja pahassa. Mutta sitten Girl from... Miten se lausuttiin? Wakadu. Girl from Wakadu. Uutta kieriä. Oho. Vaihtaa parturiin. Ensimmäisen niin kuin meidän lukuvuoden tukanleikkuun niin on sitten mintissä. Vai onko tässä tulossa jotain tansseja tai semmosia? Eikö se elokuvissa aina joku semmoiset juhlat on? Niin onko semmoinen tulossa? Pitäisikö sitä vasta mennä parturiin? Tai kai sitä voi nytkin oikeasti mennä. Mutta mennään se tekeen niin kuin joku me toi tehdään toi päätehtävä. Miksi se voi täältä niinku no. Me mennään. Jos mennään fast traveliin. No ei. Nonni, nyt me päästään näkemään vähän tätä maisemia. Ensimmäistä kertaa oikein kunnolla tonne Open Worldiin. Ukemi. Ovet lataa. Väistykää. Revelio. Voiko täälläkin nyt olla sitä jotain? No kai täällä voi olla missä vaan kaikenlaista. Onko tää se missä Hagrid asuu? Onko tää se Hagridin kämppä? Onko tää se missä ne tappaa siinä kolmannessa leffassa sen semmosen lentävän jutun. Sitten ne kattelee tuolta metsärajasta. Sitten ne tulee uudestaan. Vai kuvitteleeks mä nyt vaan taas jotain omiani? Sieniä. Parkour. Häh? Eiks toi ole mukaan Hagridin kämppä? Ja taas se, mut Sepunkaa treffit. Ei ne vielä on. Mut eiks tää oo se? Eiks tää mukaan oo se? No ei kai se oo sitten. No ei kai sitten oo. Ehkä mä vaan kuvittelen vähän. Mä jotenkin muistan, että se ois niinku tän näköinen mesta. En mä tiedä. Anyways, meillä on tehtävä, meillä on määränpää, meillä on visio siitä, mitä pitää tehdä. Hei, ton mä tunnistin. Ah, shit. Pääsis mä kiipeen täältä jotenkin sinne? Nope. Sori, mä johdatin meidät ihan väärään. Mutta ei hätää, täällä on sieniä ja kukkia mitä kerätä. Ei mitään hätää. Hei.
Voiko väärään suuntaan mennä, jos ei pelkää eksymistä? Se on mun kysymys. Toki se ei tähän tilanteeseen liity millään tavalla, mutta joo. Saanko näitä kerätä loputtomiin? Onko mulla jotain rajaa näiden suhteen, että paljon saa kerätä? Revelio. Miten ei ollut tässä mukaan mitään? Joo se. Revelio. Käy vaan nopea katto. TV:stä tuttua meininkiä. Miksi mä en teleportannut tuohon? Onks nää jotain oikeeta niinku, ettenkö sä voi tehdä jotain? Hyvä juoksunopeus, täytyy sanoa. Oikein hyvää vauhtia kiitää. Ei ole turhauttavaa. Onks nää on koristeita? Ne on koristeita. Ne on vaan tämmösiä niinku. Ai että. Skotlannin jylhät maisemat. Moropaskahanska, onko ollut rahan arvonsa? No. Löytyi käytettynä. Löytyi käytettynä Tokiosta muistaakseni. Olisiko tää ollut euroissa tämän 30 hujakoilla, eli oikein. Mitä vittua tapahtuu? Niin 30 on aika hyvä hinta, täytyy sanoa. Lammasta vastaan tapellaan. Bro, missä? Lammas vaan chillaa. Hei. Siellä. Incendio. Wahahahaha. Minne sä meet? Hyi saatana. Mietitkö tämmösiä hämäkkejä? Yhdellä. 2/10 spideria. Okei, kiva tietää. No niin, juostaan nyt. Revelio. Tuo taistelu on ihan kivan tuntusta kyllä. Täytyy sanoa, että ihan mukava. Täällä olisi vaikka mitä. On sivutehtäviä. Sori. Nyt ei kiinnosta. Me vähän kerätään ja sitten me mennään tonne päätehtävään. Onko paskahanska pelannut? Onko tuttu? Taisi olla about samoja nyt PS Storessa. Ostin kun ale alkoi. Joo, nyt kannattaa napata. Siellä oli PS Storessa vaikka helmi. Oli vaikka mitä tarjouksia nyt ihan hyvin tammikuun ajan, niin itsellä lähti toi Jedi Survivori puoleen hintaan. Se oli kauan siellä odottanut. Nyt kun se on pätsätty kuntoon, niin ihan mielellään sitä mennään tahkoon. Jedi Survivor on sitten jossain äänestyksessä mukana. Mulla on muutama eri kategoria tuolla niin kuin mietittynä. Seuraava on tosiaan semmoinen vähän lyhyempi peli, mikä menee ehkä toivottavasti niin kuin alle viikossa, mutta sitten seuraava on vähän pitempi. Katsotaan. It is good to see you, my friend. You too, friend. Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there. No, välillä on hyvä vähän. Kuningas.
löysätä periaatteita, jossa rahaa säästää. Kannattaa aina punnita. Se on ihan hyvä. Ei varmaan tuntunut niin pahalta kuin voisi kuvitella. No niin, olisi kyllä kuvitella, että tulisi EA-playhin. Dead Space Remakekin on siellä. Okei, no hyvä tietää, meinaan se tulee tahkottua sitten sen kautta. No hyvä. No, jotta maailmassa pysyy balanssi, niin mulla on fyysinen versio tästä. Yleensä vastaan kaikki diginä, niin kaikki hyvin. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. I'm kind of a big deal. Just saying. I have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Mattibili-land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Thanks, Natty. Revelio. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? No, piti just kysyä. Help the stranger. Ootko Pepe muuten pelannut Dave the Diver-peliä? No en ole vielä pelannut, se on mulla kanssa ostoslistalla viime vuoden pelejä, mikä jäi Päcklogiin. Harmi kun ei ole Switchiä, mä haluaisin sen Switchille pelata, mutta kyllä se PC:lläkin menee. Mä olisin vähän toivonut, että se olisi tullut myös muille konsoleille. En mä tiedä, onko se tulossa. Mutta joista on paljon kehuttu monessa eri paikassa kyllä, että... Ja se vähän mitä mä sitä tiedän, niin se on just peli mun makuun. I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not Nora. have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back. Ashwinder Scout. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. He what? Enough out of you. Leave her alone. Pitäis mun ruveta piäkseen täällä? Pitää. Die. Morjes. Vähän Ancient Magicia. Äijä räjähti. Kuka näitten tyyliniakka on? Kattokaa tätä tyyppejä. The collection section of your field guide has been updated with new enemy type. You may learn valuable insights on enemies such as their weaknesses and to certain spells. Nice. Anna mä arvaa. Eikö kerinyt mukaan? Tell Rookwood to find me himself. Accio.
Frum. Tuu tänne sieltä. Ja burn. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner. And so close to Hogwarts. No, onneksi me tapettiin ne rouvat ja kaikki hyvin. Niiden elämä päättyi tänne suolle. It's a hard knock life. I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why ihanaa, kun 15-vuotias joutuu tekemään poliisin työt. Se on elämä. Yksi antaa Davelle 6/5. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Jälleen kerran. Well, I'm kind of big deal. For the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Mulla on kyllä niin ylimielisen runkkarin näköinenkin oikein. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Onko Merlin niinku kuitenkin tässä universumissa jo ajat sitten kuollut ja kuopattu, että se on niinku satojen vuosien takaa? She's a traveling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and Treadwell, archaeologist specializing in Merlin's work and life. No, okay. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. Miten? Me ollaan kuultu monta kertaa Merlinia. Duggan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? Oh boy, lisää kerättävää. Covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Ai, Merlin oli Slytherin. Kukapa olisi tiennyt. Mut kuulostaa tediukselta kuitenkin. I'm not sure old vine-covered pillars are worth studying. Well, I think anything onko ne hyviä pusleja? Kannattaako ne tehdä? And I shall have you know, no one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Ihan kivoja, okei. Okay. Kannattaako ne tehdä? Saako niistä mitään hyviä palkintoja, mikä on tuntuvia? I just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Todellakin. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Koittaa houkutella meidät telttaan. I see you, Nora. I see you. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. Okay. I have the Mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. Nyt jännittää. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. Incendio. I'm curious about these pyres. The flames make the Kautta Merlinin parran. Mitä me saadaan? How beautiful! What
What a day. I can hardly believe it. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, okay. I think each has those telltale vines. Moro Santsu, tervetuloa messiin. You should feel free to Invitilaa. Sehän kelpaa. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to Me voidaan sitten pitää tässä, katsoen nyt miten me saadaan tätä hommaa eteenpäin nyt tulevana viikkona, niin tehdään vaikka yksi ilta sitten semmonen, tehdään semmonen striimi, missä käydään just läpi karttaa, keräillään kaikkea, tehdään sivutehtäviä ja kaikkea semmoista, mikä ei välttämättä vaadi niin kuin juonen seurantaa, niin voidaan sen samalla sitten katsoa kaikkea, teekö videoita ynnä muuta. Kun on ADHD-meininkiä ja pelata samalla katsoa videoita, mutta hengailua. And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. Find Scrope's note, okay. Ait. Eiku väärä nappi. Väärä nappi. Mä en tähän ihan vielä tottunut, että niinku miten tää jotenkin... väärä nappi. Niinku... Musta tuntuu, että se on niinku yksi vaihe liikaa, että vois tavallaan niinku... Track quest. Kai siihenkin tottuu. Pitää vaan muistaa aina klikata tosta Onko tässä New Game Plussaa, Kapu? Tiedätkö sä? Onko tähän tullut? Levioso. Revelio. Hetkinen. Kato. Miksi täällä on tämmösiä? Accio. Onks nää jotain puzzle-hommia vai onks nää vaan niinku kompattia ja kaikkea? Levioso. En oikein voi Incendio. tehdä mitään. On puzzle. Okei, jos mä... Ai niin, mä unohdin, että mä pitää ääntä. Levioso. Levioso. Mä en oikein pysty niinku liikuttaa näitä. Ei kun pystynpäs. Pystynpäs. Accio. Aivan. Mut... Mitä vittua mä teen näillä? Sitten idea vaan pistää nää päällekkäin. Maailma pitäisi pelastaa.
Eli mä en ole aktivoinut edes puzzleja, niin ne on todennäköisesti jo. Kato. Morjes. Pystyykö silittämään pöllön? Lähti kyllä nyt hienosti, kun pelaa pleikkaraa. Ei vaan pysty PC laittaa sitä ohjainta kiinni, niin aina tähän sitä hankasella. Mutta joo, musta tuntuu, että me vaan ei tehty sitä nyt niinku oikein. Ehkä ne pitää ottaa, kun se niinku, ne nousi tasan 2 niinku, korkeudella. Onko tässä muuten Hedwig? The fuck is Hedwig? Scrop knows about that book you found. Is it missing something? Aha, it is! Scrop does not believe it is safe to speak out in the open. Scrop has left another note across the bridge among the circle of rocks. Take care, tell no one about this. Scrope? Who is Scrope? No, niinpä. Revelio. Accio. Aha. Almost there. Head for the pumpkins, just down from the stone circle. Look inside one of them. You may be able to help poor broken-hearted Scrop. Pumpkins? Bro. I think I know just the place. Eiks tää mukaan oo se Harry Potter 3 mesta? Missä ne tulee, tiedätkö? Aikaluupissa. Nolta kiviltä. Siinäkin tätä mäkeä alas. Ne kattelee. Voi ei. Come on. Kapu. Confirm or deny. Revelio. Vai onko se vaan viittaus, tiedätkö, että se vähän samaa näköä. The young Slytherin must be exceptionally curious by now. Meet Scrope at the water's edge by the brook. Mä oon kiinnostunut. Tää vitun runkkari vaan nyt juoksettaa meitä ympäriinsä. Saa sauvan kohta, tiedätkö. Di. Joo. Joo. Sipsijalat. Ei oo. Vähän. Oi, kato. Parin minuutin tauko. Mä pistän vielä vähän kahvia tulille ja unohdetaan toi, mitä äsken tapahtui. You can't restrain me. You can search me. I'll give it
restrain me. You can search me. I'll give it all up just to be with you. I'm so happy. Now you've got me. I'll surrender all my love to you. Don't you see what you're doing to me? I'm in love and I can't break free. Now I'm begging with you, baby. Please don't leave me hanging. Oh, oh, oh. It's a lockdown, baby. You drive me crazy. Ain't no escaping. Your love has got me doing time. You're my attorney, my judge and jury. I'm getting guilty, so lock me up for with the key. Oh, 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 yeah. I said lock me up for with the key. Yeah. Ooh, ooh, ooh. Lock me up for with the key. We are back. Back in business. Taas uudestaan. Hyvä tietää, että sipsijalat vie hengen erittäin hätäiseen. Mikä tietenkin on ihan kyllä ok ja realistista. Siinä mielessä, että ei voi hirveästi suuttua. Okay. Levioso. Accio. Incendio. This looks intriguing. Näitä sivuluolia. Joo, tullaan tänne myöhemmin. Gotcha. Mennään tarinaan. Onko taistelu hyvän tuntusta? Toi perusisku saisi tehdä vähän ehkä enemmän lämää. Tuntuu, että aika paljon saa R2 niinku hakata, mutta taistelun rytmi on hyvä. Ja tuntuu mukavalta. Ja reagoi hyvin. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Especially. Happy to undermine authority if it benefits me. Undermining the headmaster and getting something in return. Continue. Scrope does not intend to undermine the headmaster. In fact, Scrope wants to surprise him. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Onks noi kotitontut semmosia, että jos niitä kielletään lupa tulla sinne asuntoon, niin ei saa enää tulla? Vähän niinku vampyyrimeiningillä. Ootko Pepe kokeillut Lies of P? Se on kuulemma hemmetin kova.
En oo, se on kanssa Päcklogi-listalla, tulee yhteen äänestykseen mukaan. Mutta haluan ehdottomasti päästä ajaan, koska kuulemma tämän vuoden kovin Souls-like-peli, nyt kun From Software ei tänä vuonna ole tehnyt mitään tai julkaissut mitään muuta kuin Armored Coren, mikä tulee sekin listaan mukaan. Pakko totella käskyjä, okei, niin käy järkeä. Niin himottas kyllä se. Mut siis niille, jotka on nyt siellä chatissa ja joka ei tiedä, niin toistetaan vielä. Idea on nyt se, että pelataan tässä niinku Päcklogia läpi viime vuodelta. Aloitellaan Harry Potterilla, seuraavaksi tulee vähän jotain lyhyempää, taas vähän pidempää. Viikko per peli keskimäärin, että aina sunnuntaisin sitten valittaisiin uusi peli. Pyritään siihen, tähdätään siihen. Ja kunnes tulee Final Fantasy 7 Rebirth, niin sitten pelataan sitä sen aikaa, kun pelataan. Ja sitten taas jatkuu Backlogin tyhjentäminen totnäk keväällä sitten. Niin sieltä tulee kaikkia peliä rotaatio. Saat aina äänestää, mitä pelataan seuraavaksi. Ja sitten ne pelit, mitä ei äänestetä mukaan, niin voidaan katsoa, että tuleeko muihin äänestyksiin vai pelaanko mä sitten niinku omalla ajalla ne vai mitä tehdään. Mutta anyways, tässä olisi niinku tarkoitus vähän tätä nerdikin pelipuolta tuoda takaisin niinku kuvioihin ja just tällä striimien kautta, kun on ollut ikävä teitä. Mutta joo, jatketaan. What happened to your ear? How did you injure your ear? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Jesus. Scrope was able to convince the sweet girl of his value and now views this small injury as a reminder of her good heart. Mikäs tää sormus on? Kannattaako meidän pölliä? Oh, it's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. Totta. How did you know about the book I found? How did you know that I'd found a book and that it's missing pages? Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hopes the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages. And the ring. Revelio. Scrope says the grotto is just down the shore. Hopefully the missing pages are somewhere inside. Toivottavasti. Totta, Devil in Me on sen takia yhdellä niissä listassa, koska se on lyhyt, mutta tämä on itse asiassa about saman pituinen kaikki muukin siinä listassa. Voidaan kohta vähän katsoa niitä. Se oli itse asiassa tarjouksessa toi Devil in Me. Mä katsoin just, mä pistin sen wishlistille ihan tarkoituksella, että saisi sen nyt sitten halvalla puoleen hintaan taisi olla itse asiassa, että kaikki niin kuin universumin vinkit antaa siihen, että se voisi kyllä olla lähettyvillä. Nämä eri streamit on kyllä konfyi. Hyvä. Se on se, mitä halutaankin kuulla. Pitäisi olla vaan aina tietty päivä ja aika helpottaa seuraamista. No joo, oot ihan oikeassa ja se tässä olisikin vähän nyt sillai tavoitteena, kun striimataan enemmän, että mun pitää katsoa, miten nämä mun päivät asettuu.
nyt mä näen niin parin seuraavan viikon aikana, että miten se oikeasti iskostuu mun elämään, niin sitten jatkossa mä pystyn paremmin sanomaan, että mitkä päivät, niin saadaan oikeasti ihan aikataulu kyllä, että se olisi tarkoitus niin kaikille, kaikki voittaa siinä kohtaa, tiedätkö, enemmän tai vähemmän, niin pari ensimmäistä viikkoa nyt on tämmöistä testailua ja tarkastelua, mutta ei vittu, mutta joo, tulossa on. The tool wheel L1 is useful for dealing with higher level combat situation, combat plans and the post. No joo, no just. No näitähän meillä on. Kokeillaan nyt näitä. Jota on level 11. Ota nyt lukitus siitä. Näkeekö se nyt vielä? Näkee. Yes. Oi saakeli. Onks tää liian kova mulle vielä? Mä en kattonut yhtään mennä se questin Mikä leveli me ollaan? Olis mä vaan paska? Oliko nyt skill-issua? Mä oon level 10 näin. Joo, whatever. Whatever. Olis mulla jotain parempaa kieriä? Mä olin. Ei. Voinko mä tehdä nää? Slice of toast. Tänä voi tehdä. En tiedä, jatketaan. Mä voisin vaihtaa ton. Se antaa vielä tollain tohon niinku assign top, assign right. Niin voi. Okei. Lumos. Oli paljon hyötyä. No niin, stone back dump. Mikä? Duck bog. Incendio. 2 samaan aikaan. Hell yeah, my favorite. Accio. Incendio. Jos se mitään hyötyä tosta. Mä sokasen. Incendio. Levioso. Kompoa puskee. Loom. Levioso. Incendio. Protego. Pystyykö mä torjuun noita? Lumos. Kuolin kerrasta. Aika vaikea. Aika vaikea challenge yhtäkkiä. Koittaakohan peli vihjasta, että vähän parempaa gearia, vähän parempaa jotain pitäisi olla päällä, vähän parempaa sivutehtävää ensin tehtynä. Että ei ole samaa level, niin paha pitäisi olla. Tuntuu, että mä en tehnyt kunnolla niinku lämää niihin. Hyvää yötä, Jantune. Vodi tulee kyllä, ei huolta. Kiitoksia, kun olit mukana. Hyvää yötä. Aivan, tää on niinku... No kyllä me mennään, kyllä me kokeillaan vielä.
Pitäisikö mennä kaupoille? Mistä mä näen 400... Ei mulla kyllä hirveästi rahaakaan oo. Tässä kun nyt on vaan niinku, tiedätkö, koittaa pullata niinku toi ensin. Kirjaimellisesti. Ei kyllä ne kaikki tulee sieltä. Incendio, Levioso. Lumos, Accio, Levioso. Die, bitches. Levioso. En tiedä, tää kyllä. Lumos, Incendio. Jesus. Levioso. Levioso. Incendio. Oh shit. Incendio. Levioso. Kyllä musta nyt ihmiset tuntuu, että mun ei ehkä täällä pitäisi vielä olla. Muuten tulee vielä niin pataan tuolla, että käydään vähän kattoo sivutehtävää. Pitäis mun etsiä joku toinen reitti ton. Onko nyt ongelma se, että mä nyt koitan mennä niinku vaarallisen, kun tää on level 5 kuitenkin quest. Ei, kyllä se näyttää. Hei. Kuka laa juosta? Varmaan olisi pitänyt sniikata muuten. Toi kyllä sanoo, että parempaa kierriä poika, mutta mennään vähän tällä perseellä puhua. Ui, you magnificent bastard. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Nyt vähän tällä väkivaltaisesti toi, mutta... Siisti. Lumos. Revelio. Could it be? A visitor? Halo? Morjes? Oh! Ooh. The name's Richard Jackdaw. I was a student, just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. Peeves. She simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Not my finest moment. Hand them over.
I must insist that you give them to me at once. Or else. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages. How was it possible to steal from Peeves, a poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Penchant. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. Miksi taas? Why did I need the toast to get in here? Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught you that at Hogwarts. Onko toi yleistä tietoa Harry Potter loressa? I think I could guess how you died, but who did it to you? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Okei. Eli nyt pitää etsiä tämän piruparan ruumis, niin löydetään ne sivut. Pystyisikö mä täällä vaihtaa noita taikoja? Pystyn. Pystyisikö mä täällä taikoa? Ei. Miksi tää on näin hitaasti? Op. Ei se mitään. Ei mennyt kovin sulavasti toi, mutta meni kuitenkin. Menipä nyt kuitenkin. Noni Scrope. Hello, Scrope. Hello, Thanks Scrope. to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Hyvin tehty. Thank you Kiitos. again, Scrope. Kiitos. You're a credit to House Elves. Todellakin. Bye. Täällä on jotain. Täällä on jotain. Käydään kattoo mitä noin. Revelio. No nyt tänne pääsee. Giaria, rahaa. One might surmise that this set of tools could be enchanted to create all sorts of furnishing for cozy hut, as large as the occupant may need. One wood. Okei. Me saatiin vähän jotain gearia, katsotaan. Onko se kuinka paljon parempaa? No joo. Ehkä ihan hyvä tutkijantapaikkoja nousee niinku... joo. 2-7 4-2. No niin.
Jeesus, mutta tää on ruman näköinen. Ei sillä väliä. Me voidaan myydä noin. Ollaan vielä kouluhommissa. Okei, eli gearia vähän ehkä voitais parannella. No on hyvä kapu. Just näin. Oliko siinä sitä New Game Plussaa? Oota mä katon. Ei oo vastausta. Okei. Tuo on lukossa nyt, elikkä I need to learn the disarming charm before I can follow it. Okay. Eli mennään tunneille sitten. Joo, ei me tehdä. Tehdään toi. Niitä inventori piti katsoa, että mitä täällä nyt on. Apollon's Black Journal on Old Journal on Back. Voiko tätä katsoa? Voiko näitä tehdä mitään? Onko nää vaan... No, nää on vaan tämmösiä. Nää on vaan tämmösiä. Alright. Eikö mun kannata tehdä niinku... Mä en oo käynyt, niin siis mä mukaan... No oonhan mä nyt. Eiks mä aloita ton... No joo. Paljon sulla Kapu on tässä tunteja? Paljon pleikkari sanoo? Joo. Ai tässä on oikeesti niinku vuorokauden ajat edes tällä tavalla. Noniin. Ja jees. Sitten tunnille. Vähän on innoissa. Montaasi. Oppimismontaasi. 53 tuntia. Aika hyvä saldo. Kapulla siis tunteja Harry Potterissa. Opeta mua. I hope you were able to take care of everything I had asked you. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Disarms wands and weapons from most enemies who wield them. Also deals damage to all enemies, even if they do not carry any weapon. Testataan. Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life. Hell yeah. Nyt kun me päästään tekemään tää. Yes.
We got this. Elikkä meillä on tossa noin. Mulla on valmiina taistelu. Kerätään sienet. Moikataan kanoja. Moro kanat. Jatkakaa. Onko täällä joku random encounter? Incendio. Protego. Ani joo. Levioso. Levioso. Accio. Expelliarmus. Suoraan enää. Levioso. Protego. Stupefy. Ei kyllä niin paskaa mutta mun sauva varmaan on ei paska. Niin on. Joo. Mun sauva on varmaan, tiedätkö, ihan susi. Eikö sitäkin pystynyt päivittämään? Ei kun se sauva niinku aina saamaan. Nää nostaa ainoastaan niinku. Okei. Mutta mulla on pelkkää tämmöstä vihreätä krääsää päällä. Mistä saa parhaata kierjoa? Miten se meni? Oliko se sivutehtävistä vai kaupoilla? Mulla hirveästi rahaa ei oo. Mä varmaan hirveästi pystys mitään ostelemaan. Mä käyn kattoo vähän millaista... No nää tasoittaa ihan... hyvillään mä nää niinku ei nää mitään. I won't go down as easy. Reducto. What? Tää vittu se muuttuu. Protego. Expelliarmus. Incendio. Ota vähän Agent Magicia. Fuck off. Expelliarmus. Accio. One less poacher in the wizarding world. Revelio. Come on, luuttia. Luuttia. No, tulipahan tehtyä tommonenkin nyt. Pitäisikö meidän tehdä yksi luolasta tässä vielä? Ei mennään tonne. Mennään tapaa Riku. Niin, että näissäkin voi oikeesti... Aivan, että näissä oikeesti voi olla ihan niinku... Juu. Kerros nopea tuo. Kun on luuttia. Joo. Itse asiassa, joo. Joo, mennään ton jälkeen, kun päästään vapaasti liikkuun tän jälkeen, niin käydään kaupalla, käydään myymään turhat setit helvettiin ja katsotaan vähän parempaa gearia ja Kyllä tästä rupee. Here I am, as good as my word. Well, there you are, sir. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek.
As you can imagine, I never paid much attention in school. Muistakaa äänestää. Shall we? Kuoleeko Pepe kielletysä mettässä? Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge. Niin mulla on potiona jakaa saakeli. And if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Morjes. Käydään ottaan tuolta toi. No niin, kiitos. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bar. Is that Latin or Greek? Jaha. Asia kunnossa. Here I am, as good as my Mä veikkaan, että nyt voitaisiin vähän niinku miettiä meidän settiä uusiksi. Miksi ei ole mitään levelihommaa tähän? Pääseekö mä suoraan tästä? Onko mä nyt niinku vapaat? Oh. Okei. No voinko mä vaan niinku luopua tästä? Jees. Sitten mennään kaupoille. Onks täällä kaikista parhaimmat? Eikö mä pysty varppaan ton? Miksi en pysty varppaamaan ton? Joutuu jalkaisin menee. Jos mä painan sitä auki. Ei se anna painaa. Then inhabited by buffskins. Totta, mä olin väärä. Aivan. Joo, täällä on... Joo, tää kanssa ei tuu niinku muistettua millään. Pystyis mä täältä niinku? No aivan. Kiitos. Onks täällä mestat auki yötä myöten? Tarviiko vaihtaa päivä? Kiva, että täällä niinku vähän vaihtuu nämä maisemat siis sillain. Alright, elikkäs. Se parturi. Mutta myös me käydään tossa nyt niitä vaatteita katsomassa. Parkouri. Vittu. Ai vittu, miten hyvä. Hyvin meni. Hello there.
Hello. Come in, look around, and if you've been Cheerio. eating chocolate frogs, please refrain from touching. 20 kulta. Selvä, ei oo paha. If I haven't said it before, it's a pleasure. Niin kaikki sai myydä. Jaha, nonni. Minkäs hintaisia nää? Ei ole mitään pahoja. Toi ei... Nää on ihan eri luokkaa jotain. You won't be disappointed. That's a Gladrax promise. Ja näin kyllä niinku... You won't be disappointed. That's a Gladrax promise. Se on lupaus. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by. Nonni, kahtotaas nyt mitä kaikkea. Tää on kyllä... Hatulla vai ilma? Ilma. Ja tääkin kyllä vaikka... Tää on itse asiassa näitä variaatioita. Ollaan vielä tavallaan kouluhommissa. Ei ole sillä päästy asettu. Laseja, oliks niitä erilaisia? Oliks täällä hanskoja täällä äijällä myynnissä? Äijä hei. Oliks sulla hanskoja? Onks mä rahaa mihinkään? No nää... Aina toikin meni ihan sama. Ei oo hanskoja. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Revelio. You're worrying far too much. Sitten. Mitäs me tarvitaan muut? Mitä meidän kannattaa ostaa? Miten niin kannattaa niinku lähteä pottuja? Kannattaako tarviiko ostaa? Mitä täällä oli? Niin joo. Käydään nyt siellä parturissa. Why did you buy me a second pair? I hate. Pääseekö mä tonne? Revelio. I'd rather have no socks than be dancing like this. En mä saa. Why is he dancing? Father. And you said the chant can't Father. but it hadn't. Kato minttiin sun kasvit. Oh boy. Ah, hello. And how would one like to be styled today? Hello. Oh, come in. Come in. Welcome to Madame Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly. Why are you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry. Sä oot noin arkut auki näkymättömänä. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Damn. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here.
No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. May I see your services? What services do you offer? What is it you might be interested in? No niin. Onko chatilla inputtia? Tää jotenkin sopisi tähän hahmoon. Katso, tää jotenkin istus. Kaikki näyttää kivalta. Nää on kaikki ihan kivan näköisiä kyllä. Hyvää hiusta. Tää on aika rohkea veto, kun on ottatukka. Ja sitten tämmönen pitkä niin kuin Dark Wizard-tukka. Mitä sanot? Kattokaa, tuossa on vähän tämmöistä menacing. Kuolleet silmät tuijottaa. Mr. Potter. Eri värillä. Milläs värillä me mennään? Oppista. Nice home, okei. Okay. Onks tämähän se Malfoyn faija, tiedätkö? Tässä. Nuori Geralt of Rivia. Musta. Mikä väliä? Mennäänkö me mustalla? Musta. Aika jees. Joo. Kyllä tässä 20 maksaa. You take care now, and I shall hope to see you soon. Noi. Meidän lasit tarvii muuttaa. Ne ei enää nyt toimi. Noniin, me ollaan samiksia. Joo, nää lähtee, nää vaihtuu nyt. Ne pistää ne kuitenkin päälle, mutta niinku ei vaan väärä nappi. 4. Meillä on piilarit. Noniin. Onks nyt hyvä Dark Wizard look? Tää löysi itsensä. Noniin. Kasvit minttiin oli pyyntö. Mikäs sinne on niinku kaikista... Voidaanko mä menee sinne niinku... luokkaa vai miten miten mä pääsen kaikista parhaiten sinne? Tosta voi ihan vaan suoraan valita listasta. Asia kunnossa. Asia kunnossa. Ei mennyt tunnistaa meidän Petrusta. Kestää hetken aikaa tottua tähän.
Voit ostaa tuolla kaupungissa. Aivan. Mä luulin, että kirjaimisesti niin tässä pitää tai kannattaa kasvattaa itse täällä. No mennään nyt, kun ollaan täällä. Kerään nää kaikki. Voiko näihin niin laittaa nyt jotain? Ei. Asia kunnossa. Elikkäs. Kukas mitä myy? Thomson Scrolls. Voisi ostaa suoraan pottuja. Okei, eli myöhemmin pystyy sitten paremmin. Okei. Kuttunoo. Niin, eli kannattaako minun ostaa sitten täältä valmiita potuskoja vai niinku täällä tehdä jotain muuta? Se on ihan tuossa vieressä. Siinähän se on. Käydään kattoo. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Täällä on reseptejä, nää maksaa. Ai niinku nää on, juu. Nää on näin kalliit. Shinken spell damage for limited. Onko nää kuinka hyödyllisiä nää potut? Oliko sitä oikeasti tarvetta käyttää? No ei niinku rahaa mihinkään. No mulla tohon. A wise decision. Thank you. I hope to see you again. Farewell for now. Go. Revelio. Avaan pöllin täältä kylmään viileästi. Okei. No niin. Sitten. Gobstoneit. Näissä ihan myllyttämistä. Spell combination practice. Ja... No, kyllä me nyt mennään kokeilemaan onnea. Vai pitäis... No joo, mennään kokeilemaan. Mennään näkymättömänä. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Niihin hämähäkkeihin. Ne oli jotain level 18. Olisiko mun pitänyt koittaa sniikkailla niiden ohitte ehkä mieluummin tässä kohtaa. Yksitoista. This is the life, answering to no one. My cousin recently became an aura. No sit loppuu kyllä meikäläisen pääjuonen pelaaminen tältä erää. Niin pakko mennä tekemään sivutehtävää, jos mä tarvin niin leveliä kertaa enemmän. Se on jännä, kun se ei anna tässä mitään levelijuttua. Vaatimusta. Antaako? Miksen mä en näe sitä? Kun se aikaisemmin näytti, niin se olisi tossa. Vaikka mä... Nyt kun mennään kokeilemaan. Mä tsekkaan, että mulla on taijakko. Mennään kattoo. Mä pistän niin kun tää vaatii... Pistetään toi tohon noin. Mennään näkymättömänä. Sniikkaillaan. Käydään kattoo. Here I am, as good as my word. Chinese-kappakeita. No niin, mennään nyt. Vai jääkö se nyt venaa niinku muotossa?
We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far... As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Revelio. Tulikos mulla näitä... Ei mulla tarvitse olla niitä alruunoita. Aside from the boat. Vai pitäisikö tässä jotenkin vielä vaihtaa? Ei mulla vaan on näitä. Ne on lukittu noin mun mandrakeit. Anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Tää on kyllä niin fool's hope. Koittaa steltata tästä. The closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bar. Level 20. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Juokse! Revelio. Väärä nappi. Joo. Ehkä mun ei pidä olla täällä vielä. Ehkä mä nyt vaan menen tekemään tätä sivutehtäviä, saata. Hei, paljon Chinese-kappaketta autta, saatana. Hämähäkit syö. Here I am, as good as my word. No here you are. Mennään tekemään toi. Hogwarts. Revelio. Professor Howland's going to quiz us on rare water beasts next week. Päästäkää meidät sisään. Champion coming through. Noni, myllyt. Is the final round across one? Saat myös leville, kun keräät kaikkea. It all comes down to this. The moment Mennään keräilemään. if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Absolutely. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Sebunkaan. Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Championship round. Noni, nyt lähtee. Break through red seals with damage spells like fire. Yes. Jesus. Mutta puuttuu toi yksi taika tosta. Pystyykö mä vaihtaa sitä vielä? Pysty. Stealthinä. Kokeillaan noita. Perhanas on. I'm still going to report. Uusi yritys. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? No. Pistän ensin mun spelit minttiin. Understandable, but Eli mä tarvin sua. That's about it. Hei. I promise you, more teachers nod at you if you're holding a stack of books. Hello, Lucan. look who's back. Ready to redeem yourself?
I certainly... Nyt ne lähtee. Nyt ne lähtee. We can make this a real victory. That's the spirit. Hyvä, että pystyy skippaan kaiken melkein. Ja nopeasti. Incendio. Protego. Fringo. Leviosa. Expelliarmus. Accio. Expelliarmus. That's all you've got. Accio. Expelliarmus. Juora. Incendio. Väärä nappi. Expelliarmus. Minne sä meet? Sebu, onks hän mukana? Sebu, onks hän mukana? Hyvä Sebu. What a victory! You've won the tournament! Mitäs mä saan? I'm just getting started. That was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough for competition, then perhaps you should consider transferring to Dernstrang. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Upgrade sauva. Thank you. It's been an honor. Muista painaa pitkään toi Dodgen tekee Stupefy. Mulla on jotenkin niin Elden Ringin väistöt suonissa, että mä unohdan koko ajan ton blokkaamisen muutenkin, että noniin. Tuliko mitään hyvää? Revelio. Revelio. Miksi mun ohjain tärisee tässä? Mitä täällä on? No tehdään toi nyt. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit... That'd be brilliant. Accio. Incendio. Leviosa. Nicely done. Oh. That was something. Mä kyllä teen ton. Leviosa. Accio. Incendio. That's it. Accio. Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. Good one. Good one. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel.
It was only a training dummy. True, but it's a difficult dummy. Believe me, I know. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend. Tää tulee joku bugi, tää ohjaa vaan värisee koko ajan. Taas hetkeksi. Värinä bugi. Sitten. Tää on tää. Tää seivata ja käynnistää uudestaan. Tää riittää, jos hyppää tonne main menu ja takas. Mitäs nyt sitten? Se on edelleen level 20 hämähäkki edessä. Varmaan pitää tehdä sivutehtävää, että saadaan vähän leveliä. Mennään luolastoon kattoo jotain muuta. Ei olla ihan vielä tarpeeksi kovaa jannua sitten. Mene sinne, missä olit Nättyn kanssa. Missä mä olin Nättyn kanssa? Siellä veden äärellä jossain. Täällä. Eiks niin? Oliko se tää, joka huutelee täällä? Maahinen. Onks tuo Maahinen? I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Onks tää sama? Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ramrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ramrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me. Jumalauta, kosto elää. You mentioned that your paintings were taken. Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal or associated. Moro Sörniksu, on kiva. Tervetuloa takas. Tehdään just sivutehtävä. Aloitellaan. And it'll be tossed aside for kindling. Without my carts and my livelihood, who knows when I'll be able to paint again. Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and Käytiin myös parturissa, semmoinen uusi luukki. They've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ramrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ramrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your carts. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. It was nice meeting you. Revelio been under better circumstances. Jaha,
Goblin kämppi. Vittu, että oli leivät kovettunut kiveksi. Ei kiva. Mitäs leipiä? Mikä leipä on kirjannut kovettuun kiveksi? Käydään kerää vähän. Onpa sitten valmiina resursseja. On Moonstone. On kultaa, on kaikki. Täällä on joku juttu. Beast velka. Revelio. The Hebridean Black is a large dragon that can grow to over 9 meters in length. A large rough scale, originally belonging to one of these beasts, is one of the prized possessions that Archie Pickle keeps in his hideout. Incendio. Come on, missä sä oot? Come on. Tuus nyt Spider-Man. Morjes. Oho. Jumalauta. Mut lähtee henkihän just. Jesus. Mun potionigeimi ei oo kyllä... Mitä täällä on? Potionigeimi ei oo kunnossa. Täällä on Merlinin näitä. Here's a pleasant surprise. Olikos mulla vielä niitä? Oli. Levioso. Accio. Revelio. Näyttääkö se noin? Accio. Not so tricky after all, Merlin. Vaaleita leipää, joka on paketti ja joku pönöttänyt laatikossa viikon. Tiedän tunteen. I feel you, brother. I feel you. Helpottaa jossain kohti, kun saat itse tehdä pottuja. Niksun nuudillekin meni helvetin huonosti. No nyt ei ole kyllä Niksun päivä ruuan suhteen. I feel you, brother. Ei mitään kuule. Uutta yritystä. Huomenna paremmalla fiiliksellä. Levioso. Accio. Miksi se oli noin chillisti se lehmä? Se oli vaan, hei, vitun velhot. Joka päivä sama juttu näiden saatanan velhojen kanssa. Akio. Nonni. Mennään piäkseen vähän goblineja. An encampment. This must be it. Vois mä kerätä noi takas? Yeah. God damn it. I could fall dead asleep on my feet, I could. Miksi ei tänne mene kyykky? Nothing to poach in Arrowshire except spiders. Expelliarmus. Accio. Right there. Seen anything? What have you done? Protego. Kokeillaan tota. Toi on kyllä aika hyvä toi Stupefy. Ops. Levioso. Accio.
Looks as if there's more than one way to... Expelliarmus! Incendio! Väärän äijään. Miten sä et kuollut vielä? Expelliarmus! Incendio! Tulee myllyt. Ottakaa siitä noita. Noin. Mitä se teki? Leviosa! Incendio! Die, motherfuckers. Death is here, you bitches. Vähän toi helmi toisen varjohyökkäys. Saatana. Sua ei auta kukaan. Noni, sit seuraavat. Jumalauta tosiaan eteen. Ei oo totta, mä löysin tohon. Voitko sä rauhoittua? Oli siinä sitten. Sieltä. Se on jumissa tuo jossain. No ei se mitään. Täällä on yksi goblini vielä hengissä jossain. Missä sä oot? Kaveri, hei. Tuossa ulkopuolella. Koita nyt kuolla. Incendio. That was quite something. Now to free Arn's cards. Tehdään tosta ensin tää. Yhtään kattonut. Tuliks nää lyhdyt tähän? Expelliarmus! Leviosa! Accio! Quite an enchantment. The cards are returning to Arn. Noniin, siitä vaan. Hyvää matkaa kaikille. Revelio. Accio. Ja voi vaan leikkiä. Revelio. Hetkonen. Accio. Revelio. Okei.
I got you. No, täällä on vaikka mitä. Tulkaas nyt. Tulkaa. Revelio. Okei. Tuolla on sitten noin. No johan on Merlinin puzzlet. Jumalaar. Missä te nyt kivekset olitte täällä? Accio. Accio. Tää helvetti. Revelio. Tässä mun esim... Incendio. No johan on pusleja. Ympäristöpusleja. Hyvää yötä, Flow. Kiitoksia, kun olet mukana. Iltaa Jontseun mestoilla. Täällä velhoilut etenee ihan hyvin. Vähän tuli turpaan tossa äsken, niin joutuu nöyrtyy ja kerää vähän leveliä, mutta muuten ihan hyvä meininki. Niks sulla on heikko meininki? Niks sulla on ollut huono päivä? Kaikki aamupalasta lähtien mennyt, tiedätkö? Ei ole ollut helppo. Ei ole ollut. Niin se antaa tuolla niinku... Joo. Niinku mitä palkintoja saa. Onko velhoilla kova kunto juostessa? Velhot ei väsy koskaan. Se on velhojen motto. If you're here for my wares... On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. You got it, bro. It was difficult. Ollaan itkuporu. The odds I faced were determined to make things difficult. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. Ollaan heti tylyjä. That's a little excessive. I'm not sure that's worthy of a painting. You'd be surprised at how art can touch people. I think it's well worthy. Thank you again for all of your help. All the best to you. Once my carts arrive, I'd be happy to show you my wares. Leveliä puskee. Mut meillä ei kyllä vieläkään mitään asiaa sinä hämähäkkielluksi. Mitäs sä... Jaha, moro. Piti ostaa sulta jotain, mutta ei tarvii ostaa. Äijä lähti vittu menee. Morjes. Onko sulla mitään? Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. Tässä lomalla pari viikkoa heräily kello 14 jälkeen päivällä. Nyt huomenna pitäisi jotenkin koittaa romantisoida tuo aamu ja larpata jotain Ryan Goslingia, että selviää aamusta töihin. Sä oot literaali Ryan Gosling, joten ei mitään hätää. Sä tuut pärjää kyllä. Mulla on vähän sama, tämmönen huomenna poikkeuksellisen aikaisin töihin, niin vähän hirvittää se aamuherätys kyllä, mutta ei huolta. Me pärjätään, me yhdessä selvitään kuusakat. Me ollaan samassa veneessä, tuetaan toisiamme. Toinen Goslingi toiselle, meillä ei mitään hätää.
Äijällä on kyllä vielä tiukempi, 6.30. What do you have for sale? I sell only potions A.k.a. Torkutus 7.15. Nice. Kapulu 3 viikkoa saikulla. No perkele. Se on aikamoinen kulttuurisokki mennä 3 viikon jälkeen takas hommiin. Että ei ole kyllä helppo nakki. Oh, let's see. Well, I am Lord Hogsfield's preeminent potioneer. But I was once a lowly Hogwarts student like you. Lowly? What the fuck? I'll give you the Hogwarts discount. It's the standard price. My price is a load of Oispa loma. Ai että. Any whispers going about the town? You may have noticed we have a bit of a rivalry with Upper Hogsfield. Not much to it, but we're still the better of the two Hogsfields. Better than most other places too. No niin. Katsotaas vareja. What can I help you with today? Servoletti ei kuole näillä pakkasilla vielä. Vaatii vähintään -40. Ah yes, a wonderful choice. No nämä mä voin myydä. I'll have no trouble selling this. Thank you. Tää kaikki. I hope to see you Mun again. ensin pistää ne päälle, että niinku... Hanskoja mä toivoinkin. Oi, kattokaa, numerot nousee ylöspäin. Me tuhotaan noi hanskat. Me ei anneta rahaa niistä. Uusi huivi. Nice. Offense pääsi oikeisiin lukemiin. Otetaan toi kyllä vielä pois. Täällä ei ollut mitään. Noniin. Ollaan taas astetta niin kuin pätevämpiä velhoja. Sir Nixla 6 huomenna herätys kouluun. Meanwhile koko edellinen viikko meni nukkuun kello 4 ja herännyt kello 12. Jontsella 2 vapaata. Jontse tuo täällä suolaa kaikkien yhteisiin haavoihin muistuttamalla, että joskus asiat voi olla hyvinkin. Ai että. Ai että. Onneksi olkoon. Ai. Se tunne kun on vapaat. Siinä sielu oikein niinku, sielu sillä niinku lepää. Mihin me mennään seuraavaksi? Katsotaan mitä me, oliko meillä täällä jotain? Eikö täällä on nää, mennään tekemään täältä vielä tää toinen. Revelio. Vai pääsikö tonne arkun luokse? Ei. Some assistance. Päästäänkö kalasta? Can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? Ah. I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? I'm afraid I'm not keen on mucking about at the bottom of lakes. Oh, please don't say no just yet. Perhaps if you understood my plight, you'd change your mind. Perhaps. Perhaps. What precisely do you need to retrieve and why? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned.
Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Hell yeah. Ei muuta kuin... Mikä on astrolabe? What exactly is an astrolabe? Astrolabe. It's an astonishing ancient navigational tool. Essentially a handheld model of the universe. Oho. It's mainly used for studying the stars, astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Fascinating device. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. Ymmärrettävää. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Why would I know your family? That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, those that don't yet know the name certainly one day will. Onks Pinch Smedley tuttu nimi Loren ystäville? It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. Hell I'd yeah. cross-reference the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. No joo. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. It sounds as if her... Kerran vielä. Se olikin valmiina. Just northeast of the dock. I should dive down and see. Pääseekö tässä oikeasti niinku sukeltelee vai onko se tyyliin, että... joo, okei. Klassinen polskivat vedet näyttää, mistä pääsee dippaamaan. This must be where the Pinch Smedley family. Tämä on niin videopeliominaisuus. Kuinka monessa pelissä on klassinen? Näissä kohdissa pystyt sukeltamaan. Missä pelissä oli ensimmäinen tämmönen? Jossain Zeldassa on varmaan ollut ainakin. Tää kasuaalisti vaan kaivelee täältä. No niin. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Jaha, revelio on huudettu. Selvä. Kattokaa, kun kaunista maisemaa. Tää vaan täällä höpöttää yksinään. Joo, ei mitään mä uinnota. Ei mitään kaikkia. Revelio. Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? I did find it. However, I've taken a liking to it, so I'm going to keep it. What? Sorry. But you can't. Slithering baby. It doesn't belong to you. Finders keepers, Grace. I can't believe this. What you gonna do about it, Pinch Smedley? Cost us a priceless family artifact. I hope your new astrolabe brings you nothing but sorrow. If you can even work out how to use it. I knew I should have done the dive myself. Father's wishes be damned.
Revelio. Sitten. Jos nää vielä niinku sitten tutkimattomia. Ei kun on täällä niinku Mongrel, Treasure Voltti. Bandit Campi. Täällä olisi vaikka mitä. Mitä tää on? Käydään kattoon se. Onko Lethal Company kova setti? Se nousee niinku aina tuossa striimeissä vastaan, mutta mä en oikein tiedä mitä sinne tehdään. Että. Täällä nää kärryt vaan rullaa. Rullati rulla. These rocks have seen better days. Revelio. Pystyykö nää korjaamaan? Onko täällä jotain? Mistä kivistä se niinku puhuu? Vai kuvitteleeks mä nyt vaan taas liikoja, että kattokaa miten jylhät Hogwartin maisemat, saatana. Kyllä kelpaa. Revelio. No perkele, kokeillaan. Reparo. Onks täällä jotain mitä voi niinku. Kuinka paljon näitä tarvii käyttää näitä taikoja näissä puzzleissa niin kuin ympäri maailma? Onko sillä niinku hyötyä noista kaikista? Oo. Huh. Eikö näille. Tänne pitää tehdä. Tuus tänne sieltä nyt. Tää helvetti. Tyypit vaan täällä leijattelee leijoja. Koska meillä sitten Hogwartsissa varmaan on sivutehtävää kanssa. No täällähän tätä riittää. Miksi mä alan?
Kahtotaan. Alright. Elikkäs. Kukas toi? Noin cobstoneit, niin ne on täällä kaikki. Pitäisikö ne nyt sitten kerätä? Oliko täällä jotain? Tehdään toi. How nice to see you, my young friend. Kiitos samoin. The Daedalian keys are back. Aren't they? Is everything all right? Yes. I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Moll, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. Lisää kerättävä. I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Okei. I hope you follow a few keys at least. Okei. Me ei keskitytä tohon hommaan nyt sitten. Hänen on cobstone sitä kiisit. Oliko täällä jotain muuta niin kuin järkevämpää sivutehtävää, mitä nyt kannattaisi tehdä? Vai kannattaisiko mun lähteä samoilleen tonne maailmankartalle sitten? Täällä olisi vaikka... No, kattelen. Kirjan sivuja. Lentäviä. Ja me otetaan toi fucking questi muuten pois päältä. Revelio. Minä mä olin menossa. Mun piti mennä kattoon toi... Ei mitään näistä. Mennään tohon. Revelio. There's something in there. I just... Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. Hello. I'm Lenora. Hello. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this.
kirottu. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Easy. Do come and find. Easy peasy. Lumos. Illuminating that solves the That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. No mehän ollaan nähty toi patsas. Miksi sä oot täällä alhaalla? Juoksee sauvatanassa. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Mitäs noita kerätään? Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. Okay. All right. I knew there was Kun on Resident Evil puzzle. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Kiitos. Revelio. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Koska raatia? Hyvä kysymys. Ei ole raati vähän aikaan ollut mielessä. Haluatteko te pitää semmoisen raadin, mikä on ihan tällä Twitchissä, vai pidetäänkö mieluummin tuolla Discordissa? Kumpi on parempi? I'm not telling. I'm afraid I can't tell you, Lenora. Tää on asshole. Tää vitun asshole jäi. You should have worked it out on your own. Sorry, bitch. You have nerve. Especially since I'm the one who told you about it in the first place. No, kunnon Voldemortti. Solving a riddle that I mentioned and then not telling me the answer. We're competing with them. Mä oon yllättynyt, miten kusipäätä sä voi olla. Mutta se on meidän hahmo, sillä mennään. Kunnon Slytherin. Tässä on noin cobstoneit, no hakee, mutta ei. Revelio. Onko siivuja? Oh dear, I shall get in trouble for this. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. Slytherin. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Eikö se ole Slytherin? Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation. Because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That's amazing. That sounds a rather complicated way to simply avoid carrying your books. Possibly. But where's the fun in simplicity? New charms and spells have to come from someone. Why not me? I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. No There ehkäpä. are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one.
I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. Me niin luetaan se. Voi Cressida Blume, sun salaisuudet on meidän. Flying off the shelves. Miten me päästään kirjastoon? No siitä ovesta varmaan. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Revelio. Kiva, kun saatiin yksi sivukin siinä samalla. Accio. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Did wait a good day, that is, until Garrett splashed whatever ridiculous concoction he was creating all over my perfectly stewed lace wing flies. Had to empty my entire cauldron and start all over again. He's such a menace, thinks he knows everything there is to know about potions, always disrupting Professor Sharp's class with his experiments. I'm utterly convinced that he wasn't Professor Weasley's nephew, he would have been expelled by now. Aberrat's smoke is again tonight for dinner. I'm becoming more partial to them now, although I still prefer meat pie. Tänne sieltä Jussa Anavavich. Revelio. Pakko olla tuo ylhäällä. Noin. Eikö tonne pääse? Morjes. Ja rappusia jumi. Siellä. Sieltä viimeinen. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Onko nämä sivutehtävät keskimäärin about tämmöistä niinku nopeata busyworkia? Osa sitten vähän enemmän keräilyä? Vai onko tässä niinku oikein kunnon pitkällä juonella varustettuja sivutehtäviä sitten osalla hahmoista? Hello, Cressida. Kunnon juonitehtäviäkin löytyy, kyllä. Including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Perhaps a reward to keep the diary secret. Unless you want your classmates Kun to on know how kiristystä. you really feel about them, you might reward me for my time. Sebula muun muassa. Se You're on not at all who I thought you to be. Sorry. Perhaps I'm not. And you're not who I thought. Oma vika. Ehkä sä opit tästä Based upon jotain. your diary, you seem terribly judgmental. Fine. I shall pay you. But you cannot begin to imagine what I shall be writing about you next. Don't give up. Should never have trusted them. Mitäs näillä pitää tehdä? Levioso, Accio, Incendio. Arvasin. Imagine solving a riddle that I meant. Mä sain vielä ihan suolasena siitä, vittu. Hei. Kyynel. Uusi roubbi. Nämä on kaikki heikompaa teko. Okei, sitten. Olikos täällä vielä? Miksi tää on niinku tuolla? Käydään hakeen toi. Taisi ehkä hyvä muutenkin käydä kaikki nää varpit täältä nappaamassa, niin nopeuttaa sitten. Että tää valaistus on kaunista. Hei. Koitan nyt muistaa tätä revelioa käyttää siis.
Musta tuntuu vaan, että mä en ole vielä niinku oikein sisäistänyt sitä, että kuinka paljon sitä voi käyttää. Selvästikään. Täälläkin on joku saatana juttu. Tää? Revelio. Okei, okei. Eli ne cobstoneit on jossain niinku siellä. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Revelio. Jaha. Okei. Mä tiedän, mitä sä haluat. Okei. Kääremes. Hyvä, että otin ton 6. Hyvä. Mä en ottanut. Tuossa ovessa näkyy järjestys. Näitä on paljon. Okei. Kiva tietää. Sitten on varmaan syytä opetella näitä niinku. Mutta mitä niinku, tätä niinku haluaa niinku. Revelio. Päällä 0. Asia kunnossa. Me palataan näihin myöhemmin. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Ne gobstonet kummittelee mua. No niin joo, tässä piti kasuaalisti vaan väistetään. Ai se näki mut jo. Okei. Hauska mekaniikka. Jääks noi tohon kartalle muut? Onks nää niinku nää? Ei. Se on varmaan siellä. Okei. Olisi varmaan hyvä kyllä kaikki hakea. Mennään katsomaan mitä tuolla on. Onko hyvää luuttia? Että onko se sen vörtti, että ne kannattaa oikeasti koittaa tahkoa läpi? Revelio. Ei mulla ole mitään mitä tonne niinku. Incendio. Revelio. Noista saa aika hyvin hilloa. 500 per. Toistaiseksi ollut noin. Incendio. Varmaan pitää olla joku tuulitaika, mikä pystyy ampumaan vähän pidemmälle kuin. Vai yllättääks tää mukaan?
Incendio. Tähän tuossa pitää tehdä. No, me tutkimme myöhemmin. Kokeillaan vielä. Accio. Levioso. Eikä se on tulihommia. Revelio. Summoner's Court is popular at Hogwarts. Students often gather near the board looking for new opponents to challenge, as one would imagine. The competition among the houses is fierce. Having defeated Natty, Onai and Leander Brevet, I have demonstrated that I am capable of lisää myllyä. Mutta tää on perkele tehdä. Ei kun tää on tätä. Fuck that, vittu. Otetaan tosta vaan toi. Aina kokeilla. Kokeillaan nyt kun tähän tultiin. Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent. Outside of Ronan's little lesson in charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? I'm in. Let's do Piästään it. tää. Brilliant. Tää on ihan liian tiedäkö innoissaan tästä. Summoner's Court. The ever-changing game. Noniin. Accio. Accio. Mitä ton pallolle tapahtuu? My wand slipped. No, aina ampuu noin paljon niitä. Okei. Okay. Alright. Sä tuut siitä ihan nätisti, kuulee edes tiukkaa. All in the wrist. That was one for the ages. Äijä puhuu hirveetä smäkkiä ennen matsia. Ihan helposti. Mä heitän sun pallot helvettiin tosta. Check this out, bitch. Paitsi että... I'll let you have that one. Well done. You beat me. Moro Varissa, tervetuloa takas elävien kirjoihin. That's all. That wasn't luck. I'm not lucky, I'm simply better than you. Alright, fine. You're right. That's right, bitch. Better than me. I'll let the others know you're good enough to keep playing. That's right, Leander. I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. No. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. You're clearly not cut out for this. Leander, there's no easy way to say this. Well, actually there is. You're not cut out for it. Mä arvostan miten härskiksi nää on kirjoittanut nää. I'll let the others know you're good enough for them. Mä oon jopa vähän, jos ne voi sanoa positiivisesti yllättynyt, että miten jotenkin tämmönen vittupää tää on tää halutessa. Mennäs tonne sisälle nopea, pyörähtään tosta vielä. Käydään hakeen täältä noin. Revelio. Toi. Revelio. Vähän creepyä noin. Hei, uudet lasit. Paremmat lasit.
Oh, hyvä, pisti molempiin. Lumos. Okei. I'd like to open a shop in Hogsmeade myself one day. Onko alhaalla vai ylhäällä noin? Revelio. Härsyttää noita lukkoja, kun on joka paikassa. Morjes. Tää helvettiä. Rupeeks nää laulaa? Here burst the slimy yet symphonic frogs that comprise the Hogwarts Frog Choir. These magical amphibians can sing in six-part harmony and hold a pitch better than most humans. Let's hear it! Kaunista. Revelio. Oh fuck. Hetkinen, mitäs täällä annetaan? Okei. Ihan hyvä tommonen niinku stealth-isku. Mä unohdin nyt toi. Unohdin jo ton. Tonnekin pääsee. Revelio. Tultiin takas tänne. Kelaa Pepe, miten monta maailman superstaraa striimaa, että momentta joku muu hullu tapahtuman käynnissä. Täällä pari ihmistä on tunteja päättänyt niiden sijasta seurata juuri sinua. Tai tätä peliä lähinnä. Kyllä, se on ihan käsittämätön juttu. Mä oon sitä hyvin kiitollinen ja iloinen. Minun ja edustamani yhtiön puolesta. Luonnollisesti. Teidän silmäparit ja teidän huomioaika on erittäin arvostettu. Mitäs me sitten tehdään seuraavaksi? Nelly mentioned hearing Dödelen kyyntä, niin tää on 1/6. Vai pitäisikö mun vielä kokeilla sitä saatanan tehtävää, mutta Fieldguide 4/23. 1 herran jumalanta puuttuu paljon. Mä oon niin paljon tätä linnaa vielä tutkimatta oikeasti, että me voitais käyttää yksi kerta kyllä siihen, että heti tähän alkuun tutkittu, mutta ei me päästä joka puolelle vielä kuitenkaan. Kiitos Sörniksu, kiitos kaunista sanoista ja nyt saat rauhassa mennä omaan heimoonsa. Käy kokeilemaan tähän mähäkkeen. Joo, hyvä idea. Käydään testaa.
Käydään kattoo. Level, en tiedä, kyllä vähän voi tehdä tiukkaa vielä, mutta musta tuntuu, että mulla on täällä luonnossakin aika paljon käymättä just kaikkea niinku niitä semmosia luolastoja ynnä muita. Kuinka hyötyä niistä on sitten lopuviimein. Morjes. Lumos. Väärä taika. Taas taijat ensin minttiä, niin kun mennään tonne. Jos me tarvitaan siinä. Tää on aika hyvä setti. Revelio. Käydään testa. Here I am, as good as my word. We meet. Meillä on pottuja. Aside from the bird bath. Näitä meillä ei se mitään. Meillä on ihan hyvin asiat. Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Noniin. Surprising how much of this is rather unfortunately coming back to me. Yes. Tsekkaa vielä nopeet. Onks mun kierissä hanskoissa oli joku... No on täällä joku parempi. Kaikki se on hei kotioppäin. Oliko mitä? Lasit oli paremmat. Pidetäänkö nämä lasit? Ne on kyllä vähän just tommoset kusipäälasit. Ja nämä on vaan kosmisia. Tää on kyllä. Tässä on vähän tämmöstä kolmannen valtakunnan meininkiä. Pistetään toi. Sopii meidän Dark Lord-äijälle hyvin. Okei, let's vamos. The closer we get, the more I'm remembering. Vähän kuumottaa nyt. Simply stick to Levioso, Accio. Jesus. Fuck off. Hei, nää lähtee ihan. Levioso. Incendio. Morjes. Spämmäät punaisia ja sit normaalia ja dodgeminttiä. Kyllä tää menee. Kyllä tää menee. Kyllä tää menee. Mä innostuin liikaa, tiiäksä, tosta voimasta. Mä sain niihin jotain lämää tehtyä niinku oikeesti. Nothing to do now but keep going. Nyt mennään. Nyt mennään. Nyt mennään. Katso, mä juoksen kohti kuolemaa. Spiders! The waterfall. For a thief, Jack was surprisingly as good as his word. Okay. Vai pääsikö mä tavallaan niinku ohitte siitä? Mitä vittua tapahtuu? Revelio. Täällä on vaikka mitä. Miksi heitti mut näin kauas? Okei, elikkä me tehdään ihan hyvää lämää. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Hei, no tämän mä tunnistan.
Tää on Azkabanin vangista, eikö ookin? Täällä roikkuu Harry Potteri tuo maassa. There it is. Just as Jackdaw described. Revelio. Whisper the password. Tässä. Intramuros. Mellon. Muistat pitkään painettu blokki? Meneekö nyt dotkea blokki sekaisin? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Tää on niinku... Noniin. No kokeillaan nyt. Nyt lähtee. Tiedätkö nyt nousi levelit. Nyt nousi levelit, huomaat. Ei nousukaan. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Toi blokki on oikeesti aika helvetin hyvä. On oikeesti hyvä oppia vähän käyttää sitä paremmin. Se tunnaa mennä niin kätevästi aina, että... Mennäs kattoo nyt. Menee. Tässä tiukkaa, saatana. I wonder how big this place is. Silti peli koko ajan muistuttelee, että hei, että olisiko vähän parempaa kieriä. No, me vedetään alilevelillä, ei mitään. Skillit kompensoi. Tai sitten ei. These rooms must have something to do with opening this door. No shit, missähän ne löytys? Revelio. Shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. Onko se vaan niinku... Onko se vaan tarpeeksi nopeat? Okei. Noniin. Onko ensimmäinen kunnon dunkku? Someone didn't want casual visitors down here. Revelio. Kato, Spider-Maneja. Pystyisikö mä tiputtelemaan niitä tosta? I wonder if any of my spells will not be through this. Accio. Incendio. Expelliarmus. Protego. Accio. Stupefy. Stupefy. No okei. Noin. Spiders. I'm gonna touch those. My exactly wording. Oh. Incendio. Protego. Accio. Stupefy. Incendio. Accio. Hit another name with the spider explosion. Tough.
Mikä on Spider Explosion? Revelio. Onks mitään muuta? Oi, nyt tulee hyvää luutti. Joo, kaikki animaatiota kaikki. Brown Eye of Newt Goggles. Bro. Ei voi olla huonot. Defenset nousee, kattokaa ihan jäätävät. Chatti saa päättää, pidetäänkö lasi päässä. Kattokaa nyt. Tää vihdoinkin rupeaa löytämään oman itsensä. Hell yeah. Hell yeah. Jotenkin vihdoinkin rupeaa niinku tää Petrus löytää oikeasti itsensä hienosti, niin meillä on hyvä luukki nyt. Pidetään tästä kiinni. Meitsi vetää takas. Lähin pakoon. Niin on Dark Arts puskarunkkaus. Täältä tullaan maailma. Ei pysty ilmassa blokkaa. Jackdaw could solve this, so can I. Fuck Jackdaw. Dumbass bitch. Missä se kolmas? Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Kauheita huitomista. Sansu pistää, että en tiedä mitä hauskempaa kuin katsenet ja Harrow-varustus tässä pelissä. Niin on, kukaan ei kommentoi mitään, kaikki ihan kasuaalisti, vaan joo ei mitään, Petruksella on vähän tämmönen joku vaihe menossa, että sillä on liskon silmä saatana vittu. No ei mitään. Ketä me ollaan tuomitteen? Käydäs kattoo. Ei. Onko näissä paljon näissä luolissa kerättävää? Ilmeisesti. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Joo, kello rupee tulee. Varissa varottelee rumista itemeistä. Hei, mä en tiedä mitä sä puhut, katon nyt. Cory Feldman, niin no. Olin entinen lapsitähti. Nyt olen epäonnistunut muusikko. Siispä päätin ryhtyä velhoksi ja kostaa kaikille. Revelio. Varo Cory. Varo Cory. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. Voihan Zelda sentään. Luuttia.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. 46 Where could he be? kultakolikkoa. Accio. Incendio. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Aivan. Vähän ne räjähteli. Sori. Mun pitää tappaa 20 hämähäkkiä. Ääne mun päässä sanoo niin. 20 vähempiä ei riitä. Mun on pakko kuunnella mun ääniä. Vielä 7. Sitten minä olen valmis. Vähän tää nyt petaa sitä, että mitä on tapahtunut. Accio. Incendio. Levioso. Tää on julmaa. Mä tuun näitten kotiin riahuun. En kerinyt vetää. Jeez. Kaksi vielä. 2 hämähäkkiä vielä. Te pystytte siihen. An untouched chest. Se on kiva, kun luuttia tulee. Vedetaanko hattu päähän? Uusi rouppikin. Huonompaa, mutta käydään katsoa, mitä vaihtoehtoja meillä on niin kuin vaatteiden suhteen muut. Noin. Joo. Saako huivin tonne vielä alle? Se ei päälle. Joo, Petrus sai hermoromahduksia. Ei huomaisi kyllä muuten, että joo, ei mitään, kaikki ihan ok. In search of this cave. There it is. The bridge, it's almost complete. More spiders. Oh shit. These can't be what the head of Richard Jackdaw. Potato! Incendio! Expelliarmus! Levioso! Stupid one! Accio! Thor!
Tuosta Dotkesta pitäisi saada joku bonus kanssa, jos Dotkee viime hetkellä saa joku pikku boostin tai jotain. Dotke tuntuu paljon luontaisemmalta kuin toi blokkaaminen. Vittu. Vääriä nappeja. Ottakaa sitä laatikko. Ottakaa laatikko. Incendio. Expelliarmus. Jeesus, otetaan sut viimitteen. Hämähäkkiä. 40 hämähäkkiä. Incendio. Protego. Stupefy. Expelliarmus. Expelliarmus. Ja vähän nykii. Levioso. 100 kombo. 100 kombo. Protego. Stupefy. Expelliarmus. Accio. Kuolkaa. Jesus. Accio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. But where can he be? Monta kertaa on kuultu Richard Jackdaw. Hetkinen. Tässä mulla on pattoa nyt ensin. Ei se ottanut sitä. Ei se ottanut sitä. Noin. Vitsit. Vitsit! Lähden God of Warin mieleen. Sitten kun taidot kehittyy, niin tuosta kontekstikin tulee aika pätevä. Eikö tunnukin hyvältä, kun taidot paranee ja pärjääkin yhtäkkiä? Juu, jotenkin toi blokki kun klikkas, niin tavallaan se on se avain tähän kompattiin. Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Perhaps. Oh shit, Agent Defenders. Kuulostaa pahalta. En yhtään nähnyt, että promptasi, että Next. Next. Big boy. Expelliarmus. Levioso. Accio. Incendio. En kattonut yhtään. Accio.
Tuo on kyllä tyylikäs taisteli. Pirkkavelho valmiina taisteluun. Äiskän takki ja iskän kalsarit. Leviosa. Din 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 din. Investigate the traces of. What? That's unnerving. What's happening? Ei, sori, pakko mennä hakemaan lootia ensin. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Where am I? Oh no, the room's starting to flood. Inceptionin. Oho, aika jees. How am I being protected? What sort of magic is this? Nice. Helmi. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. Onko sä kuusakat ennen sen nähnyt? Inceptionin siis. No niin, mä ajattelin kanssa. Haloo. What is this place? Meillä on kyllä tyylikäs äijä, täytyy sanoa. Tyyli on niinku mintissä. Super Mario 64 pääsee varppaan eri kenttiin. Can it be? I know you. I know you, Percival. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention. Tästä se peli kunnolla vasta alkaa. Ahaa. Noniin. Yes. No hyvä, että pelattiin tänne asti. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me. I'm a bit confused, sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Okay. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Your connection to ancient magic has unlocked talents. You will receive 1 talent point each time you increase your wizarding level. Asia kunnossa. You have now new talent points to spend in the talents menu. You've earned talent points starting at level 5. You may spend these talent points as you wish to enhance your spells, to increase your combat power, stealth and more. Choose wisely. Talent points may only be spent once, so the number of talents you acquire will be limited. Return here often to see what new power talents await you. Yes.
Jaha. Spells Dark Arts Core. Stealthy Room of Requirement. Casting Incendio Inless Ring of Flame around you. Aika hyvä. Stupefy heavistä selväksi. Asa Curson enemyskör. Hei, toi on hyvä. Käydäs vähän kattoo mitä. Käydäs vähän kattoo peruskoore. A new spell set is how direct. Okei. No mun pitikin just kysyä, että harmi kun ei pysty pistämään niinku omia settejä noihin spelleihin, niin kiva, että sen pystyy tekemään nyt. Tätä mä toivoinkin, että pystyy hyppiin kätevästi niitä. On niinku tutkimispellit ja taisteluspellit ja kaikkea muuta. Ancient Magic Throw catches the source. Hell yeah. Mitä tarvitaan? Joo, holding down dodge allows. Jaha. Okei, nyt rupes Lyyti kirjoittaa. I see. Nyt mä haluan tehdä kaiken tässä pelissä. Fuck. Tää meni heti tää. Noniin. Exit the map chamber. Noniin. Kaikki on nyt siltä nyt lomalla kattonut läpi Dunkirkiin asti Nolanilta. Chill. En tiedä onko miten unpopular opinion, mutta musta Memento on edelleen Nolanin magnum opus, eikä sen jälkeen oikeastaan ikinä päässyt samalle tasolle. Mä en ole vähän aikaan kattonut Mementoa uudestaan niin kuin kokonaan itse, mutta joo siis kyllä se on niin tiukka ja niin hyvin ja niin mahtavasti kerrottu. Toki ne muut elokuvat ehkä hae ihan samaa juttua, mutta kyllä se jossain puhtaudessaan on tavallaan niin kuin edelleen se merkkiteos. Niin kuin. Mutta sitten taas niin kuin modernimpi Nolanin tyyli lähti ehkä enemmän Prestigestä liikenteeseen ja musta Prestige on taas niin kuin tosi hyvä kanssa. Joo, se pieni skaala tekee sitä hyvän. Se leffa ei voi tukeutua samalla tavalla spektaakkeleihin ja muihin isoihin juttuihin, mitä Nolanin leffat viime aikoina on ollut. Se on kaikki siinä käsikirjoituksessa ja siinä leikkauksessa ennen kaikkea, niissä roolisuorituksissa. Ihan silmitöntä, miten se leffa on kasattu ja miten se vaan niin kuin pikkuhiljaa aukeaa katsojalle, kun sitä katsoo. Sä opit sen leffan säännöt ja sä muistat tietyt asiat, mikä on tärkeää muistaa. Että se elokuvan teko on ihan huikeata tasoa. Et kyllä sillä työllä on niin kuin ansaittu ne leivät, mitä nyt syödään oikeasti. Olisi kiva nähdä Nolanin palaavan ehkä vähän jossain vaiheessa takas katsoen, miten kaiken tämän vuosien jälkeen nyt semmoinen leffa taipuisi. Hei, katsotaan vähän, tulisi kello. Why would I need the book? Mennään katsomaan. Okei, nyt kun me tullaan luolastosta pois, niin meidän pitää vähän, tiedätkö, meillä on uutta kieriäkin, niin pukeutua paremmin, mutta take this to the room of requirements to reveal it. Ahaa, helmi. Ja tässä on tämmösiäkin. Jos mä panan, okei.
niin me mennään takas kouluuniformuun nyt, kun me mennään takas koululle. Niin me joudutaan nyt vähän kasuaalisti koululle. Joo. Pientä ärpeilyä. On hyvä aina pitää. Tommy Wiseau. Ikuisesti nuori. I'm back at Hogwarts. I wanted Professor Diggle back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with a book. Revelio. Kaikkea löytys. Ei huvittais kyllä nyt yhtään laskea tätä alas, mutta vitsit, on pakko. Onko steltti kuinka isossa roolissa tässä, jos haluaa? Ja onko se hyödyllistä? Kannattaako siihen panostaa? Nopeuttaako se esim. Jotain? Tiedätkö, kun jossakin pelissä steltti on vaan niin OP, kun siellä vähän panostaa, että siellä pääsee skippaamaan niin paljon kaikkea turhaa shaibenia, että Basicast Impacts, okei, no hyvä. Tää on kouluttava ja koukuttava peli, kyllä. Ei ole niin tärkeä Imo sanoo varissa, okei. Mitäs täällä on? Okei. Koreen spelleihin Dark Artsiin. Se tässä näyttikin ensin silmäisyllä ehkä se kaikista jotenkin meikäläisellekin mieluisammat. Me saatiin uusi huivi. Tää on ihan hieno. Me jätetään se kaulo. Arge. Arke. Nyt joudumme oikeasti lopettaa. Kiitoksia kaikille tästä striimistä. Huomenna jatkuu. Illasta tarkkaan aikaa en osaa vielä sanoa. Voi olla, että aloitellaan vähän myöhemmin kuin tänään, eikä pelata niin kauan, mutta pakko huomenna tulla takas kyllä, ehdottomasti. Mä pistän vaikka Discordiin viestiä, kun mä tiedän aikataulusta paremmin, mutta kuten siellä chatti sanoi, chatti tiesi, niin nyt tuntuu, että nyt tää peli rupeaa niinku tarjoilemaan sitä, mitä tältä niinku on odottanut. Että miksi tää on roikkunut siellä jengin kotylistalla ja miksi tää on myydyimpiä pelejä viime vuonna, ellei jopa myydyin. Niin vaikka Harry Potter ei sinänsä super isosti meikäläisen juttu on, niin tää peli on saanut mukaansa imettyä, tarina kiinnostaa, mekaniikka kiinnostaa, maailma kiinnostaa, hyvin toteutettu, upea. Tykkään. Jatketaan huomenna lisää, ehdottomasti. Se on nyt moro.